joku näistä 9 herrasta ja rouvasta on Suomen tasavallan 13. presidentti. Ja paikalla on ensimmäistä kertaa myös SDP:n ehdokas EU-komissaari Jutta Urpilainen. Ja siksipä ensimmäinen kysymyskin menee Urpilaiselle. Urpilainen, onko tuo 13 epäonnen luku, joka leimaa koko tulevan ehdokkaan kautta, koska tässä on tällaista tärinää ilmassa? Päinvastoin. Mä luulen, että se on onnenluku. Eli kuka tahansa meistä seuraava presidentti onkaan, niin luulen, että hänellä on onni matkassa, vaikka ajat ovat epävarmat ja vaikeat. Eli ehkä sen takia juuri presidentille toivotetaankin onnea vaativaan tehtävään. Hyvä, ja tervetuloa minunkin puolestani, ja koska Timo unohti, niin minä esittelen meidät, eli ISN-politiikan erikoistoimittaja Timo Haapala, ja minä olen politiikan toimittaja Iida Hallikainen. Ja lisää vielä tähän väliin. Teitä me emme rupea esittelemään, koska koko kansa teidät kaikki kyllä tuntee, ja teidät näkyy tekstitystiedossa. Ette ole outoja, mutta Iida, ole hyvä ja jatka. Näin on. Ensimmäisenä kysyn ehdokkailta, että tehdäänkö sinun kaupat, onko tämä ok kaikille? Hyvä. Lähtökohta kysymyksellä aloitetaan. Mikä muuttuisi 12 vuotta presidenttinä toimineeseen Niinistöön verrattuna? Amanda Helsingistä haluaa tietää, mitä tekisit toisin presidenttinä kuin Sauli Niinistö. Ja tähän vielä lisäyksenä Mikaelilta Hyvinkäältä, että keksikää joku todellinen asia, ei vain ympäripyöreää linjan jatkuvuutta. Aloitetaan vaikka keskeltä Jutta Urpilaisesta ja mennään sitten oikealle. No, kannatan ulko- ja turvallisuuspolitiikassa jatkuvuutta, ja kun tasavallan presidentti on ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaja, niin varmaan suuria muutoksia en tekisi, mutta yksi asia tulee mieleen. Eli kun suurin osa maailman väestöstä asuu globaalissa etelässä, eli asuu latinalaisessa Amerikassa, Afrikassa, Aasiassa, yli 6 miljardia ihmistä, niin ajattelen, että presidentti voisi olla myöskin aktiivinen viennin edistäjä näille nouseville ja kasvaville markkinoille. Eli olisin varmasti aktiivisesti edistämässä vientiä, avaamassa ovia myöskin suomalaisille yrityksille, heidän tuotteille ja innovaatioille. Ja arvojohtajana, joka on presidentin toinen tehtävä, niin siinä olen luvannut, että perustaisin erillisen foorumin nuoria varten, koska koen, että presidentin pitää tietää, mitä nuoret ajattelevat, ja nuorten ääni pitää myöskin yhteiskunnassa saada paremmin kuuluviin. Mitä sanoo Alex? Hyviä ajatuksia mun mielestä Jutalta. Mä nostaisin esille 2 asiaa. Siis ensimmäinen, joka on aika itsestäänselvä. Jokainen presidentti hän tuo tehtävään oman persoonansa. Sen olen nähnyt, kun on ollut mahdollisuus työskennellä Martti Ahtisaaren, Tarja Halosen ja Sauli Niinistön kanssa. Mutta toinen asia, joka muuttuisi, on ikään kuin se maailmanpoliittinen tilanne, jossa me tällä hetkellä elämme. Eli silloin, kun Sauli Niinistö aloitti tehtävässään 12 vuotta sitten, niin elimme vähän tällaista rauhan ja idealismin aikakautta. Nyt me elämme enemmän rauhattomuuden, epäjärjestyksen aikakautta, ja se on se maailma, johon seuraava tasavallan presidentti tulee, joka tarkoittaa juuri tuota, mitä Jutta äsken sanoi, eli ollaan muun muassa läsnä globaalissa etelässä. Konkreettinen ehdotus olisi se, että olen paljon pitänyt tasavallan presidentti Sauli Niinistön Kultaranta-keskusteluista, mutta veisin ne askeleen eteenpäin ja perustaisin uuden tyyppiset keskustelufoorumit, jossa presidentti arvojohtajana olisi läsnä, kuuntelisi kasvokkain ympäri Suomea vaikeistakin aiheista, kuten esimerkiksi maahanmuutosta tai ilmastonpolitiikan muutoksesta. Selvä. Eli keskustelufoorumia, mitä sanoo Olli tähän? Ulkopolitiikassa on varmasti paljon jatkuvuutta, niin kuin Jutta ja Alex hyvin kuvasivat. Ajattelen kuitenkin niin, että on tärkeää, että me saisimme nuoret vahvasti mukaan ulko- ja turvallisuuspoliittiseen keskusteluun, ja hyvin mielelläni rakentaisin sellaiset nuorten kansalaisraadit maakunnittain. Näissä raadeissa voitaisiin keskustella sekä ulko- ja turvallisuuspolitiikasta että myöskin yhä tärkeämmästä kokonaisturvallisuudesta, joka korostuu näinä aikoina, kun Venäjä harrastaa häikäilemätöntä riesantekoa, niin kuin on nähty erilaisten laajamittaisten hybridioperaatioiden kautta, varsinkin itärajalla, jossa on tullut järjestettyä turvapaikanhakijoiden virtaa, ja joka on sitten saatu nopealla ja jämäkällä toiminnalla kyllä pysäytettyä. Toinen asia, jossa
pyrkisin toimimaan hyvin aktiivisesti, on kansakunnan eheyden vahvistaminen. Moni teistä muistaa varmaankin Sauli Niinistön ensimmäisen vaalikampanjan tunnuksen. Se oli vastakkainasettelun aika on ohi. Oikea tavoite, mutta se on meidän suomalaisten yhteinen epäonnistuminen, että näin ei ole. Ja sen takia haluaisin työskennellä vahvasti sen puolesta, että eripurasta ja vastakkainasettelusta päästäisiin parempaan keskinäiseen kanssakäymiseen ja rakennettaisiin Suomea ei riidellen ja repien, vaan neuvotellen ja sopien. Selvä. Sitten Mika, mikä muuttuisi? No, Sauli Niinistö on tuonut meitä 12 vuotta eteenpäin pysäkillä, josta on hyvä jatkaa eteenpäin, kuka tahansa meistä valitaankaan. Hän on määrätietoisesti alusta lähtien korostanut maailman ajan olevan synkistyvä. Hän puhui varjojen laaksosta, johon olemme laskeutumassa. Hän enteili tätä epävarmuuden sotien aikakautta, johon ollaan siirtymässä. Se sotien aikakausi tulee muuttamaan presidentin tehtäviä ja roolia. Se levottomuus ympäristössä tulee heijastumaan myös keskusteluun sisällä, niin kuin se on jo tapahtunut. Nyt on tärkeää se, että järjestetään erilaisia keskusteluareenoita eri puolilla Suomea, että päästään käsiksi niihin asioihin, mitä nyt pitää suunnitella, mitä tehdään nyt 5 vuoden päästä, 10 vuoden päästä, että maa on parempi paikka elää näköpiirissä olevassa todellisuudessa. Eli meidän on ymmärrettävä se, että haasteet on suuria, meillä ei ole mitään hätää, kunhan me rupeamme tuumasta toimeen. Ja yksi konkreettinen ehdotus tuli tuossa mieleen, kun viime vuonna, kun presidenttispekulaatioita oli ja ulkopoliittisen instituutin johtajan työ on aika raskasta ja menen käymään lounaalla kotona ja Keopojan kanssa nukaarin vahingossa 8 tunniksi ja missasin yhden kokouksen. Ja taisin silloin viitata, että ensimmäinen teko presidenttinä olisi julistaa maahan siesta. Mutta ehkä ei noin pitkälle presidentin valtuuksilla pysty pötkimään, mutta kyllä se pikku unonen silloin tällöin tekee myös terää. Silloin jaksaa pitempään. Arkimo, tässähän pohjakysymys oli, mitä tekisit toisella tavalla esimerkiksi. Kaikki haluaa kovasti puhua ja yksi haluaa viettää siestaa, mutta tekisit jotain toisin. Palautan tätä kysymystä hiukan alkuperäiselle lähteelle. Niin, no toisella tavalla koko meidän ulkopolitiikka on muuttunut. 12 vuotta Sauli Niinistö oli presidenttinä. Me oltiin puolueeton maa melkein koko sen ajan. Pelkästään viimeisenä vuonna me liityttiin NATOon. Koko presidentin tehtävä on mun mielestä muuttunut. Presidentti toimii NATOssa ja presidentin valtuudet on ihan erilaiset. Nyt me kuulutaan länteen kokonaan. Koko presidentin työ muuttuu ihan oleellisesti. Ja tässä nyt kaikki on halunnut perustaa keskustelufoorumeja. Liike Nyt on lanseerannut sen mun puolue jo aikoin sitten, että keskustelufoorumeita perustetaan ja totta kai presidentin pitää keskustella. Ja vienti on semmoinen asia, joka Suomella on tällä hetkellä jäissä ja siihen pystyy tekemään tosi paljon. Niin tässä on semmoisia asioita, mitkä mä nostaisin esille. Sieltä sitten Sari, mikä muuttuisi? Tulevan presidentin kaudella rakennetaan NATO-Suomea ja siinä mielessä ajattelen, että se ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen, joka presidentille kuuluu yhdessä valtioneuvoston kanssa, niin siinä korostuu se, että minkälaisena NATO-Suomena Suomi sitten haluaa profiloitua ja ajattelen niin, että meidän pitää olla aktiivisia, meidän pitää pyrkiä siihen, että Pohjoismaat ovat esimerkiksi saman esikunnan alaisuudessa. Meidän pitää rakentaa tänne Pohjolan vahva linnake. Näen sen hyvänä, että pohjoismainen yhteistyö entisestään tiivistyy myöskin turvallisuuspolitiikassa. Ja tietysti täytyy toivoa, että Ruotsi nopeasti pääsee NATOn jäseneksi. Meillä on arktista osaamista. Varmasti Itämeren alueen turvallisuudesta huolehtiminen olisi yksi sellainen, joka Suomelle luontevasti tulisi yhdessä muiden Pohjoismaiden kanssa. Ja sitten toisaalta toinenkin iso muutos on näköpiirissä, eli EU-laajentuminen. Vaikka EU-politiikka ei kuulu presidentille, niin aivan varmasti sillä on myöskin ulko- ja turvallisuuspoliittisia ulottuvuuksia, kun esimerkiksi Ukraina jollakin aikavälillä on EU-jäsen. Ja sitten tietysti ehkä vielä ylipäätänsä sanoisin, että tässä ajassa
kun me oltiin totuttu tämmöiseen sääntöpohjaiseen monenkeskiseen järjestelmään, niin nyt sitten ollaankin siinä tilanteessa, jossa tuntuu, että voimapolitiikka jyllää. Mitä presidentti voisi tällaisessa tehdä? Järjestää esimerkiksi liennytyskokouksen, joka lähtisi vaikkapa maailman ruokaturvasta liikkeelle ja siitä, että miten tässä ajassa meillä esimerkiksi ruokaa käytetään aseena. Ja ajattelen, että sitä kautta presidentti voisi profiloitua. Li Andersson. Joo, mä pidän tärkeänä, että myös tässä uudessa tilanteessa Suomen tuore NATO-jäsenyys, tämä muuttunut tilanne meidän ympärillä, niin on tärkeää, että Suomen ulkopolitiikan ytimessä säilyy ihmisoikeudet, rauhanvälitys, myöskin kansainvälisen oikeuden johdonmukainen kunnioittaminen. Mutta yksi muutos, mikä mä haluaisin tehdä ulko- ja turvallisuuspolitiikan saralla, on nostaa ilmastokriisiin vastaaminen, myöskin ilmastokriisin vaikutuksiin sopeutumisen näkyvämmäksi osaksi meidän ulko-, kauppa- ja kehityspolitiikkaa. Eli se olisi niin kuin läpileikkaava teema. Suomea tunnetaan maailmalla kyllä rauhanvälityksestä, tunnetaan sukupuolten tasa-arvon tiimoilta tehdystä työstä, mutta tässä ilmastotyössä minun mielestäni me vähän alisuoriudumme suhteessa siihen, miten paljon annettavaa meillä voisi olla niin tieteen puolella kuin elinkeinoelämän puolella nimenomaan näissä teemoissa. Kotimaan arvojohtajuudessa painottaisin Sauli Niinistöä enemmän myöskin pohjoismaisen hyvinvointivaltion merkitystä sisäiselle turvallisuudelle. Mä olen erittäin huolissani myöskin siitä politiikasta, mitä Suomessa tällä hetkellä tehdään, ja uskon kyllä, että nostaisin esille toimivien turvaverkkojen, toimivien julkisten palveluiden ja eriarvoisuuden vähentämisen merkitystä meidän kansalaisten yhtenäisyydelle ja meidän sisäiselle turvallisuudelle. Ja sitten Pekka, muistutan ei-linjan jatkuvuutta. Mitä uutta? Ajattelen niin, että ollaan kokonaan uudessa tilanteessa nyt, kun uusi presidentti aloittaa. Ensimmäinen on turvallisuus- ja rauhankysymykset. Jos ajattelee Ukrainassa jatkuvaa sotaa, Venäjän hyökkäyssotaa, ajattelee Lähi-idän tilannetta tai näitä ilmastokriisejä, johon Li myöskin viittasi. Presidentti voi olla näissä asioissa ratkaisija, voi olla mukana niissä keskusteluissa ja etsitään aktiivisesti ratkaisuja näihin kriiseihin, ja tätä tekisin totta kai tasavallan presidenttinä. Toinen sellainen asia on meidän osallistuminen kansainvälisiin järjestöihin. Suomi on ehdolla YK:n turvaneuvostoon vuosille 29-30. Meidän pitäisi nyt jo aloittaa aktiivinen näkyminen siinä, että me ollaan kiinnostuneita YK:n tuomista ratkaisuista, YK:n erityisjärjestöjen tuomista ratkaisuista, tekisin aktiivista YK-politiikkaa. Ja kolmantena, kun puhutaan presidentin arvojohtajuudesta, niin Suomi pysyy pystyssä kansalaisyhteiskunnan voimin. Se, että kansalaiset on aktiivisia, kansalaisjärjestötoiminta on aktiivista, se on osa meidän inhimillistä turvallisuutta, ja se on itse asiassa se voima, joka tuo suomalaiset yhteen tällaisena kriisiaikana. Kiinnittäisin siihen paljon huomiota ja järjestäisin erilaisia tapaamisia, pöydän keskustelua kansalaisjärjestöjen, kansalaisyhteiskunnan kanssa, ja vahvistaisin suomalaista kansalaisyhteiskuntaa tämän kriisin keskellä. Pekka Haavistolle tarkentava kysymys. Annoit lupauksen, että viet Suomeen YK:n turvaneuvostoon. Viimeksi se meni se hanke penkin alle. Se valmisteltiin Tarja Halosen kaudella ja sen loppuun se meni. Ja Suomi epäonnistui suurista luuloista huolimatta. Sä lupaat ilmeisesti, että nyt onnistuu. Niinkö? Kyllä se onnistuu, ja se onnistuu sitä kautta, että me ollaan kiinnostuneita juuri niistä globaalin etelän kysymyksistä ja käydään aktiivista dialogia. Oli se sitten tapahtumat Lähi-idässä tai tapahtumat Pohjoisessa Afrikassa tai muualla. Suomi voi näkyä niissä, ja meillä on erittäin hieno perintö presidentti Ahtisaaren työssä, ja sitä perintöä kannattaa jatkaa. Ja viimeisenä Jussi Halla-aho, tuleeko globaalia etelää ja kaikkea muuta, mikä on ero Niinistön tai niin kuin tämmöinen päällimmäinen linja, millä mennään? No kysymys on ehkä sillä tavalla aseteltu, että se pakottaa kritisoimaan istuvaa presidenttiä, mutta jos Sauli Niinistö valittaisiin nyt ensimmäistä kertaa presidentiksi, niin hän tietysti tekisi monia asioita toisin kuin on tehnyt päättyvällä kaudellaan, johtuen siitä, että maailma ympärillä on muuttunut. Me olemme poistuneet siitä maailmasta, jossa kriisejä ja konflikteja ratkottiin ja ehkäistiin neuvottelemalla. Olemme siirtyneet aikaan, jossa niitä ehkäistään pidäkkeellä ja pelotteella. Suomen oma orientaatio on NATO-jäsenyyden myötä muuttunut kokonaan. Ja koska presidentti nykyisen perustuslain oloissa johtaa ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, niin myös presidentin rooli on muuttunut kokonaan. Mitä tekisin, jos nämä siis jätetään pois laskuista, nämä muuttuneet olosuhteet, niin en perustaisi mitään keskustelukerhoja enkä foorumeita. Meillä on erinomainen vaikuttamistapa nimeltä vaalit, ja meillä on eduskunta, joka tekee kansan enemmistön tahdon pohjalta politiikkaa.
Mutta panostaisin kyllä kahdenvälistenkin suhteiden luomiseen ja ylläpitoon globaalin etelän maiden kanssa. On tärkeää, että me saamme globaalin etelän maat ymmärtämään omat intressiinsä, tulemaan meidän puolellemme aitaa näissä meidän aikamme suurissa vastakkainasetteluissa. Ja minun nähdäkseni toimivin tapa on se, että me emme lähde moraalisena supervaltana heristämään sormea niille, joilla on erilaiset arvot kuin meillä, vaan hyväksymme sen, että kaikki eivät halua elää kuten me, mutta meillä silti voi olla yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä tavoitteita, joiden saavuttamiseksi kannattaa työskennellä yhdessä. Hyvä, kiitos Halla-aho. Ja mennään eteenpäin. Nyt mennään jo aika kovaan ytimeen. Hallitus linjasi tänään näistä rajapaikoista, itärajasta, ja meillä on tullut todella paljon kysymyksiä. Itärajan tilanne huolestuttaa kansalaisia. Se ei teille kellekään missään nimessä ole yllätys. Vaalimaa ja Niirala menee kiinni 14. tammikuuta saakka, mutta Sari Essayah on ainoa, joka on tätä päätöstä ollut tekemässä. Hän istuu myös teistä ainoana ehdokkaana. Kunnia teille kaikille hallituksen ulko- ja turvallisuuspoliittisessa valiokunnassa TP-UTVassa. Sari Essayah, tuliko sellainen päätös, joka pitää nyt nämä tulijat Venäjän puolella? Uskooko Moskova, uskooko Kreml? Kerro, mitä kaikki salassa pidettävät tiedot meille nyt voit paljastaa tässä luottamuksellisessa tilaisuudessa. Joo, eli siis niin päin, että nimenomaan Vaalimaa ja Niirala on auki ja kaikki muut ovat kiinni. Ja tietenkin totta kai koko ajan seurataan, mitä tapahtuu. Ja meillä on valmius sulkea rajaa uudestaan, jos näin tarvitsee tehdä. Se on aivan selvä. Ja tämä on hybridivaikuttaminen Venäjältä. Ja tietenkin tässä tilanteessa myös se viesti on, että jos asiat hoituvat niin kuin asiallisesti on tapana ollut, eli että ihmisiltä löytyvät oikeat matkustusasiakirjat, niin sitten ei tarvitse laittaa rajaa kiinni. Mutta jos hybridioperaatio jatkuu, niin valmius on siihen olemassa, totta kai. Se on aivan selvä. Ja tietenkin niin kuin tässä tilanteessa on ymmärrettävä, että nämä ihmiset, jotka ovat tulleet Venäjälle, heillä on ollut työviisumi sinne, heillä on ollut opiskeluviisumi sinne, eli he eivät ole tulleet lähtökohtaisesti turvattomaan maahan, vaan he ovat tulleet opiskelemaan ja töihin. Sen jälkeen Venäjän turvallisuuspalvelu on ottanut nämä ihmiset hyväksikäytettäväkseen ja lähtenyt heitä houkuttelemaan. Osalle on maksettu, osa on työnnetty rajalle, houkuteltu erilaisilla keinoilla ja sitten todellakin niin kuin lähdetty käyttämään heitä hybridioperaatiossa. Ja siinä mielessä niin kuin tämä voi sanoa, että tällaiseen pitää vastata kovalla. Tästä jatketaan. Nyt viitatkaa kaikki, keiden mielestä itäraja pitää olla suljettuna niin kauan kuin Venäjä jatkaa sotaa Ukrainassa tai jatkaa erilaisia hybridioperaatioita esimerkiksi Suomen lähialueella. Ja kysyjä oli Olavi Kuopiosta. Keiden mielestä pitää olla suljettuna itäraja? Jos jatkaa hybridioperaatiota, kysymme näin. Eli tarvittaessa aloitetaan vaikka Olli Rehnistä, jos huomenna alkaa tulla väkeä näiltä kahdelta Vaalimaalta ja Niiralasta läpi, saman tien kiinni ja sitten niin kauan, kunnes siitä on pienikin merkki olemassa, että se jatkuu. Minusta ensinnäkin hallitus on toiminut nopeasti ja jämäkästi, ja jos näin käy, niin kuin kuvasit, eli raja alkaa taas uudestaan vuotaa, että tulee merkittäviä paineita turvapaikanhakijoita, niin on mielestäni aivan selvää, että raja pitää sulkea välittömästi koko raja. Kyse on kansallisesta turvallisuudesta ja yhteiskuntarauhasta Suomessa, ja meillä on nyt onneksi kiristetty lainsäädäntö, joka mahdollistaa rajan sulkemisen, ja sitä kannattaa käyttää heti, jos on merkkejä siitä, että uusi laajamittainen hybridioperaatio jatkuu edelleenkin. Mitä sanoo Alex sieltä? Samaa mieltä Ollin kanssa, ja mehän oltiin Ollin kanssa samantyyppisessä tilanteessa 2015-2016, kun Venäjä jälleen kerran käytti ihmistä aseena ja lähetti noin 1700 turvapaikanhakijaa rajan yli. Silloin meillä ei ollut lainsäädäntöä, ei oltu suunniteltu eikä oltu harjoiteltu. Sen jälkeen hallitukset ja eduskunta saivat järjestelmän toimimaan, viranomaiset antavat analyysin ja päätökset tehdään ensin keskustelussa TP-UTVassa ja sen jälkeen valtioneuvostossa. Ja nyt meillä on tällainen haitarimekanismi, joka mahdollistaa tietyn joustavuuden. Ja joustavuus tarkoitti tässä tapauksessa sitä, että ensin suljettiin 4 rajaa, kun toiminta jatkui ja siirtyi, suljettiin 3 ja sitten lopuksi suljettiin se viimeinen. Ja nyt kun ollaan nähty, että tilanne on saatu hallintaan ja tyrehdytettyä, niin pystytään avaamaan 2.
kaksi. Ja nämä kaksi on ihan fiksuja avauspaikkoja, koska siellä on se käytännön liikenne ja sitten onko Niiralan yli tulee niitä lannoitteita. Eli peruspointti on se, että jos huomenna lähtee uuden tyyppinen hybridihyökkäys, niin silloin hallitus kykenee sulkemaan sen rajan uudestaan. Ja se on ainoa, mitä Venäjä ymmärtää, siis voima. Pekka Haavisto, olit täällä harvana poikkeuksena jo 6 vuotta sitten samalla areenalla. Käytiin samaa keskustelua ja silloin oli tämä Lapin Raja-Joosepin tilanne ja silloin jo sanoit, vaikka meillä ei ollut lainsäädäntöäkään, että et olisi päästänyt heitä läpi. Se herätti kummastusta. Nyt meillä on tämä laki, mutta esitän sulle tämän kysymyksen, jonka on lähettänyt Juuso Oulusta, koska tämähän liippaa tätäkin puolta. Tulisiko Euroopan puolustaa rajojaan aseellisesti siirtolaismassojen pysäyttämiseksi? Pekka Haavisto. Tosiaan 6 vuotta sitten Raja-Joosepissa oli tämä tilanne, että autot, joissa oli puskurit kiinni toisissaan, tuli sieltä läpi. Ja kyllä minun kysymykseni oli silloin, että eikö siinä puomissa ole saranaa, että ei voida mennä sellaiseen tilanteeseen, jossa tällaista tapahtuu ja meillä ei ole keinoja reagoida. Ja nyt on hyvä, että tämä lainsäädäntö on. Sanon ensin tästä tämänhetkisestä tilanteesta, että minusta on erittäin tärkeää, että seurataan todella tarkasti, mitä tapahtuu seuraavaksi tässä. Ja toivottavasti hallituksella on sellaisia tiedustelulähteitä ja muuta, jossa tiedetään, että tämä voidaan tehdä nyt turvallisesti, mitä nyt tehdään. Kysymys sitten siitä, puolustaako Euroopan unioni rajoja, niin meillähän on nyt jo pyydetty Frontexin rajavalvontaviranomaisia apuun ja pystytään varmasti pitämään rajamme turvallisena. Näyttää siltä, että Venäjäkään ei halua tällaista maastorajojen yli tapahtunutta ihmisten loikkaamista tänne, koska se koittaa tehdä uutta liikekannallepanoa Ukrainaan. Ei ehkä olisi Venäjänkään etu, että tuosta rajan yli maastosta voisi kuka vaan tulla lävitse. Mutta on aivan selvää, että me viime kädessä puolustamme omia rajojamme, tarvittaessa puolustamme Euroopan ja nyt NATO-jäsenenä näitä rajoja. Aseellakin puolustamme niitä tietysti, jos tulee meitä vastaan aseellinen hyökkäys tai sellainen hyökkäys, jossa käytetään jotakin välineitä. Tietenkään asettomia pakolaisia ei ammuta, se on aivan selvä. Jussi Halla-aho, nostetaan nyt kissa pöydälle, jos sieltä tulee jotakin ja ne tulee massoina, niin riittääkö Suomella, uskotko siihen, että Suomi pystyy pitämään tämän rajan kiinni hallituksen haaveilemalla tavalla? Jos järjenkäyttö olisi sallittua, niin rajallahan olisi se tilanne, että asiallinen liikenne päästetään yli, mutta ne, joilla ei ole rajan ylittämiseen tarvittavia asiakirjoja, eivät pääse yli. Ja juuri näin esimerkiksi Viro toimii tällä hetkellä Viron ja Venäjän välisellä rajalla Narvajoella. Kansainvälisissä turvapaikkaa ja kansainvälistä suojelua koskevissa sopimuksissa taataan oikeus hakea kansainvälistä suojelua, ja siihenhän tässäkin vedotaan, että jos meillä on rajanylityspiste auki, niin viranomaisilla on velvoite ottaa keneltä tahansa vastaan turvapaikkahakemus. Tämä sopimusjärjestelmä on luotu aikana, jolloin turvapaikkajärjestelmää ei käytetty kansainvaelluksiin eikä turvapaikanhakijoita käytetty hybridivaikuttamisen välineenä tai sodankäynnin välineenä, kuten Venäjä tällä hetkellä tekee. Ja tämä sopimusjärjestelmä kaipaa kipeästi päivittämistä, jotta me emme ole tällaisessa tilanteessa jatkuvasti. Kollega Andersson sanoi, että on tärkeää, että me noudatamme oikeusvaltioperiaatetta ja varmaan viittasi myös siihen, että meidän pitää kunnioittaa kaikissa oloissa turvapaikanhakuoikeutta, mutta tässä kannattaa pitää mielessä se, että jos me sallimme järjestelmän hyväksikäytön hirttäytymällä aikansa eläneisiin tulkintoihin näistä sopimuksista, niin se itsessään nakertaa tavallisen kansalaisen ja tavallisen veronmaksajan luottamusta näihin kansainvälisiin sopimuksiin. Kiitos Jussi. Nyt on pakko kysyä Liiltä. Olit hallituksen opetusministerinä korona-aikana muun muassa ja toki myös Ukrainan sodan alkaessa. Ja ilmeisesti koronassa, kun rajoja laitettiin kiinni, niin on sovellettu vähän samankaltaista lainsäädäntöä. Niin miltä nämä vastaukset tässä nyt kuulostavat, että onko tämä mahdollista käytännössä pitää sitä itärajaa kiinni? Mitä ajatuksia? Itse olen lähtenyt siitä, että Suomella on oikeus ja velvollisuus valvoa omaa rajansa ja huolehtia omasta rajaturvallisuudesta, mutta tällainen kokonaan
totaalinen rajasulku, mikä meillä nyt on itärajalla, niin pidän aika epätodennäköisenä, että me pystyttäisiin niin rajua rajaregiimiä ylläpitämään kovin pitkään. Siis tässä viitattiin siihen, että olisi koko Ukrainan sodan aikana tai niin pitkään kuin tämä hybridivaikuttaminen jatkuu, johtuen siitä, että se tosiaan tällä hetkellä pysäyttää kaiken rajanylitysliikenteen, siis kaikkien henkilöiden liikkumista rajan yli. Meillä on kuitenkin perheitä, yrittäjiä, ihan niin kuin diplomaatteja jopa, joihin nämä rajasulut tällä hetkellä vaikuttaa. Ja siksi on mielestäni ihan hyvä, että, ja sen lisäksi toki tässä on tämä jännite myöskin, ei vain näiden kansainvälisten ihmisoikeussopimusten, vaan myöskin EU-oikeuden kanssa. EUn menetelmädirektiivi oikeastaan paljon näitä Halla-ahon mielestä vanhentuneita sopimuksia paremmin itse asiassa takaa tämän oikeuden hakea turvapaikkaa kuin nämä vähän vanhemmat sopimukset. Joten minun mielestäni on hyvä, että hallitus nyt seuraa tilannetta, reagoi siten, kuin myöskin oikeuskansleri ja juridisesti on niin kuin tarpeen tehdä. Eli jos ei ole välttämätöntä enää ylläpitää näin rajua rajasulkua, niin sitten pyritään avaamaan niitä rajanylityspisteitä ja sitten seurataan tilannetta ja katsotaan, miten se kehittyy. Minun mielestäni voi ehkä olla syytä meidän myös käydä keskustelua siitä, että voi olla, että tämän NATO-jäsenyyden seurauksena me tullaan näkemään enemmän epävakautta meidän itärajallamme, enemmän siirtolaisuutta kuin mihin me ollaan totuttu. Jos katsoo Puolan ja Valko-Venäjän tilannetta, niin siellä tämä hybridivaikuttaminen ei ole mennyt nopeasti ohi. Kiitoksia Li Andersson. Mä huomautan tässä työjärjestyspuheenvuoro. Kun katsotte toisianne, niin huomaatte, että teitä on 9. Jos puhutaan noin pitkiä vastauksia, kun tähän mennessä on puhuttu, ei kovin montaa asiaa pystytä käymään läpi. Eli jos nipistätte niin kuin 2/3 tämänkertaisista vastauksista, niin päästään eteenpäin. Ja Jutta Urpilainen, seuraavaksi pääsit vihdoin virkavapaalle sieltä Afrikka-komissaarin tehtävistä. Monet tulijoista ovat sieltä sinun EU-komissaarin tehtäväkentältä. Mikä tätäkin taustaa ajatellen olet vähän ollut syrjässä tästä suomalaisesta rajakeskustelusta, niin tiivistäpä pointtisi, että voidaanko me katsoa, kun ne jäävät tuonne pakkaseen, jos sikäli kun niitä tulee, mikä on Jutta Urpilaisen näkemys tähän? Ehkä pitää sen verran, Timo, korjata sua, että kuitenkin vastuualueena on 126 maata, eli pikkusen enemmän kuin Afrikka. No, mutta sekin kuuluu siihen. Kansainväliset kumppanuudet, kyllä Afrikka, Saharan eteläpuolinen on ollut vastuualueella, ja kyllähän Brysselissä on seurattu hyvin tarkkaa tätä meidän itärajakeskustelua, ja niin kuin Pekka itse asiassa totesi, niin Frontexin kautta myöskin tuotu ihan henkilöstöapua, teknistä apua, ja sitä kautta myöskin haluttu antaa vahva viesti, että tässä Suomi ei ole yksin, vaan myöskin EU on Suomea tukemassa. Ja ehkä muutama pointti, tässä on kollegat antanut mun mielestä hyviä näkökulmia. Ensimmäinen on tietenkin se, että meidän suomalaisten velvollisuus on turvata Suomen turvallisuus ja puolustaa Suomen rajoja. Se on selvä asia. Mutta mä oon siinä mielessä Liin kanssa samaa mieltä, että tärkeää on, että ne päätökset tehdään kulloisenkin tilanteen pohjalta, turvallisuusanalyysin pohjalta. Ja oletan, että hallitus tänään on arvioinut, että nyt tilanne on sen kaltainen, että 2 rajanylityspaikkaa voidaan avata. Mutta mä oon ehkä Jussin kanssa, haluaisin siinä mielessä olla vähän eri mieltä, että kyllä silläkin on merkitystä, että noudattaako Suomi päätöksenteossaan niitä kansainvälisiä velvoitteita ja sitoumuksia, johon me olemme kansainvälisesti sitoutuneet. Että kyllä me menetetään aika nopeasti sitten uskottavuus maailmalla, jos me rikomme niitä kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia tai muita velvoitteita, joihin me olemme kollektiivisesti, globaalisti sitoutuneet. Että jos me halutaan sinne YK-turvaneuvostoon, jota Pekka tässä esiin nosti, niin kyllä silloin meidän tekemisiä myöskin seurataan. Että tässä suhteessa haluan, totta kai rajaturvallisuus on tärkeää, mutta samaan aikaan pitää myöskin kunnioittaa kansainvälistä oikeutta. No Halla-aho, pitääkö tämä kaikki tehdä sen takia, että päästään YK-turvaneuvostoon? Sulle tuli suora kysymys. Käykää hyväksi. Joo. Silloin kun tulkitaan kansainvälisiä sopimuksia tai vaikka kotimaistakin lainsäädäntöä, niin pitää toki ymmärtää, mikä on niiden sopimusten henki ja tarkoitus. Eikä minkään kansainvälisen sopimuksen tarkoitus ole ollut mahdollistaa siirtolaisilla suoritettavia hybridioperaatioita. Kaikki näkevät, että meidän järjestelmää ja lainsäädäntöä käytetään tällä hetkellä siihen, ja silloin on pystyttävä tulkitsemaan sillä tavoin luovasti sopimuksia, että voidaan tehdä se, mikä on välttämätöntä, ja sitten tarvittaessa riidellä vaikka EU:n tuomioistuimessa jälkikäteen. No millä korvalla tätä kuuntelee Jallis? Muistaakseni olet aivan alusta asti sanonut, että itäraja pitäisi pistää kokonaan kiinni, niin miltä tämä kuulostaa?
No tässä ei ole mitään haitariefektiä, niin kuin Alex sanoi. Tässä on jojo-efekti, eli nyt laitetaan rajat kiinni pariksi viikoksi. Sen jälkeen ne ihmiset odottaa siellä. Nyt ne alkaa tulee takaisin tänne. Sitten me laitetaan raja kiinni ja sitten me taas avataan se vähän kuluttua. Meidän pitäisi pitää se raja niin kauan aikaa kiinni, että nämä ihmiset poistuisi ja niistä menisi toivo siitä, että ne voi tulla tänne yli. Koska eihän tämä lopu koskaan, jos me venkslataan tämän kanssa edes takaisin koko ajan. Mun mielestä tämä olisi pitänyt pitää kiinni pidemmän aikaa ja sen jälkeen katsoa. Ja Olli Rehn vielä vastaa tässä, me varmaan palataan tähän, koska siinä me sitten laajemmin Venäjään, mutta Olli Rehn pyysi puheenvuoron. Liittyen tuohon Jussin ja Jutan keskusteluun, joka on tärkeä keskustelu, Suomen kansallisen ja kansalaisten turvallisuuden nimissä toivoisin hallitukselta aktiivisuutta kahdessa oikeudellisessa asiassa. Ensimmäinen on nimenomaan se, että tunnistettaisiin kansainvälisessä oikeudessa, kansainvälisissä sopimuksissa se, että joku valtio saattaa välineellistää turvapaikanhakijoita ja lähettää tavallaan virtaa turvapaikanhakijoita johonkin toiseen maahan poliittisissa painostustarkoituksissa. Olen siitä Jussin kanssa samaa mieltä, että sopimusten alkuperäinen henki ei suinkaan ollut se, että ne mahdollistaisivat tämän. Ja sen takia Suomen kannattaisi toimia muiden Euroopan unionin maiden kanssa yhteistyössä, jotta näitä sopimuksia uudistettaisiin ajan tasalle. Toinen on se, että kyllä myöskin tämän Venäjältä tulevan turvapaikanhakijoiden virran osalta pitäisi arvioida oikeudellisesti, onko mahdollista, niin kuin minun mielestäni on, tulkita Venäjä turvalliseksi maaksi niille, joilla on esimerkiksi oleskeluviisumi tai opiskeluviisumi jo Venäjällä. Eivät he ole varsinaisesti pakolaisia tai turvapaikanhakijoita. Eli tilkitään nämä oikeusjärjestelmän aukot kansainvälisessä oikeusjärjestelmässä ja Suomen hallituksen pitää olla siinä aktiivinen. Kiitos Olli. Iida alustaa meidän suuren itäisen jatkoaiheen. Kyllä. Kello käy. Venäjä on puheenaiheena seuraavaksi. Tästä tuli aivan selkeästi eniten kysymyksiä. Kansalaiset ovat huolissaan jopa siitä, joutuuko Suomi sotaan Venäjää vastaan. Sari saa sieltä aloittaa vastaamaan Mikon kysymykseen Helsingistä. Kuinka todennäköisenä pidät, että Suomi joutuu osalliseksi tai osallistumaan aseelliseen konfliktiin seuraavan 10 vuoden aikana? Ei voi sulkea pois sitä todennäköisyyttä, mutta kyllä ajattelen, että tällä hetkellä suoraa sotilaallista uhkaa ei varsinaisesti Suomeen kohdistu, mutta meidän alueet on muuttunut äärimmäisen epävarmaksi. Ja nimenomaan Venäjän brutaali hyökkäyssota Ukrainaan ja myös se, että Venäjä on koko ajan pyrkinyt siihen, että se pirstoo Euroopan etupiirikseen ja pyrkii sillä tavalla niin sanotusti hajota ja hallitse tekniikalla tuomaan esimerkiksi tiettyjä eurooppalaisia jopa unionin jäsenmaita lähelle itseänsä, sekaantuu hybridivaikuttamisen kautta vaalivaikuttamisella eurooppalaisten maiden vaaleihin ja pyrkii tällä tavalla niin kuin hakemaan itsellensä edelleenkin liittolaisia, puhumattakaan siitä, että esimerkiksi Viljalla ostaa afrikkalaisia maita YK:n turvaneuvostossa, tai ei turvaneuvostossa, vaan yleisistunnossa äänestämään Venäjän kannan mukaisesti. Eli Venäjä pyrkii kaikilla tällä vaikuttamisella aiheuttamaan sekaannusta, hajannusta. Tämä kaikki vaikuttaa myöskin Suomen turvallisuuteen ja siksi Suomen pitää olla varautunut kaikenlaisiin niin sanottuihin ilkeyksiin. Eli pidätkö todennäköisenä 10 vuoden aikana? Ei voi sulkea sitä vaihtoehtoa kokonaan pois, mutta tällä hetkellä Suomeen ei kohdistu suoraa sotilaallista uhkaa, mutta meidän lähiympäristömme on muuttunut äärimmäisen epävakaaksi. Jatketaan. Mika Aaltola, ulkopoliittisen instituutin johtaja. Saman instituutin tutkija Charlie Salonius-Pasternak havahdutti suomalaisia eilen varoittamalla, että tämmöinen kotivara pitää olla, mutta ennen kaikkea, että reserviläisten pitää olla kunnossa vuonna 2025, kun näitä vaaleja ja muita on. Niin onko tämä nyt Mika Aaltola sillä lailla, että mennään tässä reilun vuoden kuluttua, niin pitää varautua sotaan? Olet käyttänyt melko sotaisaa retoriikkaa itsekin, ja nyt kuultiin jälleen ulkopoliittisesta instituutista varsin kova lausunto. Ja tämän kysymyksen on, että onko tämä liikaa pelottelua, ollaanko me ajatelmassa tämmöiseen kotikutoiseen sotapsykoosiin? Sotapsykoosi suomalaisten kohdalla on ihan väärä sana.
jos Venäjää katsoo, niin siellä ollaan jo syvällä tämmöisessä äiti Venäjä-kultissa. Ulkopoliittisessa instituutissa on totuttu näitä analysoimaan ja meillä on hallussamme paras mahdollinen tieto maailmalta ja Suomesta, joka koskee tilannetta. Ja Charlie Salonen-Pasternak mielestäni korosti sitä, että on hyvä, että asiat on täällä kunnossa ja sitä pitää ruveta tekemään, että maa on kunnossa tästä reaktiivisesta Venäjä-pelistä, kun Venäjä kikkailee rajalla, rajaa suljetaan ja aukastaan, siitä pitää päästä pois. Laitetaan asioita, tilkitään harmaita alueita, niin sitten meillä ei ole mitään syytä olla huolissamme. Itseensä kunnioittava maa, niin Venäjä ei varmasti tänne tule. Mutta meidän pitää ensin rakentaa. Puolustusta pitää saada vieläkin, se on nyt jo hyvässä kunnossa, vieläkin parempaan kuntoon. Ja tuossa saksalainen tutkimuslaitos sanoi raportin, että seuraavan 6 vuoden kuluessa Venäjä kolistelee taas läntisiä rajojaan. Itse arvioisin, että meillä on noin 5 vuotta aikaa. Ja sodan todennäköisyys on varten otettava. Jouluna ennen sotaa sanoin, että sodan todennäköisyys Ukrainassa on varten otettava. Muistan silloin, että mua pidettiin vähän joulurauhan pilaajana. Totuuden puhuminen ei koskaan ole sapelinkalistelua, vaan se on asioihin, realiteetteihin varautumista. No niin, Alexander Stubb, johdat Gallupeita. Ja siinä tapauksessa sun mielipiteelle tässä pitää panna kovakin merkitys. Mikä sinun profetia tässä on, jos me rupeamme nyt puhumaan täällä, että pitää sotaankin varautua, jota näiden kysymysten perusteella meillä hyvin monet kansalaiset tuntuvat pelkäävän, niin onko se turhaa alarmismia vai onko Alexander Stubbillakin jo kotikaapit täynnä säilykkeitä ja tuoretta vettä puoleksi vuodeksi? Ole hyvä. Ei lähtisi tietysti siitä, että tasavallan presidentin perustehtävä on ulkopolitiikka ja ylipäällikkyys. Ja sitä taustaa vasten on äärettömän tärkeää, että vaikka ollaan tiukassa paikassa, tasavallan presidentti sanottaa tilanteen, joka antaa aihetta malttiin ja rauhallisuuteen. Meillä on tällä hetkellä 3 vahvaa lukkoa, jotka pitää huolen siitä, että Venäjällä on pidike olla meitä vastaan hyökkäämättä. Ensimmäinen on meidän uskottava puolustus osana liittokuntaa. Meillähän on 280 000 miestä ja naista reservissä, 900 000 miestä ja naista, jotka ovat saaneet sotilaallisen koulutuksen. Meillä on 62 F-18 hävittäjää ja kohta 64 F-35 hävittäjää. Siihen kun lisätään, että meillä on pitkän matkan täsmäohjukset maahan, merelle ja ilmaan, niin pidike on erittäin vahva. Toinen syy, minkä takia Venäjä ei tänne tule, on NATO. Eli se, että me olemme osa liittokuntaa, siis liittokuntaa, jota vastaan on hyökätty kerran, ja se oli Osama Bin Laden 9/11 yhteydessä. Viimeinen on torstaina, siis ylihuomenna julkaistava Yhdysvaltain kanssa tehty DCA-sopimus, Defense Cooperation Agreement, puolustusyhteistyösopimus, joka vahvistaa amerikkalaisten sotilaiden ja sotamateriaalin läsnäolon täällä. Eli haluaisin peräänkuuluttaa malttia ja rauhallisuutta. Totta kai myös tutkijana, Firenzen proffana ymmärrän, että joskus keskustelu lyö vähän laineita, mutta tasavallan presidentin tehtävä on sitä rauhoittaa, koska tilanne minun mielestä Suomessa on hallinnassa. Joo, tärkeintävä kysymys. Tämä on hyvin mielenkiintoinen pohdinnan aihe, mutta Alexander Stubb, tämä on tämän väittelyn kohde, että kun veli venäläinen Kremlistä katsoo Suomea, niin katsooko se meitä samalla lailla kuin Baltian maita vai kuin Pohjoismaita? Ja nyt mennään syvälle historiaan, en pyydä mitään historiaa esitelmää, mutta kumpaa itse koet, ollaanko me ikään kuin 4. Baltian maa vai Pohjolan linnake osana Pohjoismaita? Meidät nähdään Suomena, joka on käynyt 2 väkivaltaista sotaa Neuvostoliiton kanssa toisen maailmansodan aikana. Meidät nähdään osana Pohjoismaata ja meitä nähdään yhtenä osana niitä harvoja maita, jotka ovat ylläpitäneet omaa puolustuskykyään myös kylmän sodan jälkeisen aikakauden. Suomalaista sotilasta, suomalaista maanpuolustustahtoa Venäjällä kunnioitetaan ja siksi pitää nähdä suomalaiset suomalaisena tai pohjoismaalaisena. Niin kuin tuossa aikaisemmin totesin, tässä tilanteessa meillä ei ole hädänpäivää. Hyvä. Jutta saa sieltä jatkaa. Miltä EUn kahvipöydissä on näyttänyt? Pidetäänkö sitä sodan uhkaa 10 vuoden sisällä todennäköisenä? Ei pidetä.
ja kyllä mä oon Aleksin kanssa hyvin paljon samaa mieltä. Ja mulla oli itse asiassa mahdollisuus keskustella Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin kanssa 3 viikkoa sitten, ja jäi mieleen, niin kuin hän ylisti Suomen puolustusvoimien kyvykkyyksiä ja myöskin sitä, miten Suomi on yksi niitä harvoja NATO-jäsenmaita, joka on oikeasti investoinut omaan puolustukseensa. Et sen takia ajattelen niin, että totta kai meidän täytyy jatkossakin investoida omaan puolustukseemme, ylläpitää puolustuskykyämme, vaikkakin olemme nyt osa kollektiivista puolustusta sen jälkeen, kun liityimme NATOon. Mutta samalla kun liityimme NATOon, me olemme myöskin nyt osa sitä kollektiivista pelotetta. Et täytyy muistaa myöskin se, meillä on turvatakuut. Et näin ollen olen Aleksen kanssa siinäkin samaa mieltä, että toivoisin, että suomalaisten pää pysyy kylmänä. Samalla kun me varaudumme, niin on kuitenkin tärkeää, että me katsomme myöskin pidemmälle tulevaisuuteen. Luomme myöskin toivoa tähän epävarmuuden aikaan. Et ehkä se on se, mitä itse kaipaisin tähän keskusteluun, kun tulee niin paljon synkkiä uutisia. Niin ajattelen, että meidän päättäjien tehtävä on luoda toivoa, puhua myöskin rauhasta, koska sanoisin näin, että Brysselissä ja kansainvälisillä areenoilla puhutaan tänä päivänä paljon enemmän rauhasta, myöskin Ukrainan kohdalla, kuin ehkä vielä puoli vuotta sitten. Joo, keskustelu jatkuu, mutta seuraava kysymys menee Pekka Haavistolle. Luetaan aika lailla kokonaisuudessaan, koska tämä on aika kuvaava, meitä tuli näitäkin aika lailla. Niin Marjo Karjaalta kysyy Pekka Haavistolta, osaatteko olla karismaattinen, jykevä ja uskottava Suomen päämies näinä ihan hulluina aikoina? Joskus joutuvat miehet ja pojat lähtemään rintamalle puolustamaan isänmaatamme. Omat lapset ja nuoria aikuisia. Poika oli armeija Upinniemessä kävi, sanoi, että etulinjaan tykiruuaksi opetettiin. Ei tuonut yhtään rauhaa äidin sydämeen, hän kirjoittaa. Ja sitten jatkaa, sota pelottaa todella paljon. Miten on Pekka Haavisto? Minä ja varmasti monet muutkin tätä ajattelevat. Onko sodan mahdollisuus? Tämä on dramaattinen kysymys ja kuvaa hyvin suomalaisten tuntoja tänä päivänä. Ensin on samaa mieltä siitä, että me ollaan pidetty hyvää huolta puolustusvoimista, ollaan tilattu F-35-hävittäjät, ollaan pidetty hyvää huolta väestönsuojelusta. Suomi on yksi niitä harvoja maita, joka toisen maailmansodan jälkeen on jatkanut väestönsuojien rakentamista, ja väestönsuojat on tullut täällä oikeastaan turistikohteeksi, kun täällä on käynyt ulkoministereitä muista maista. Mutta mulle esitettiin hyvä kysymys Pietarsaaressa ja kysyttiin, että mitkä on ne asiat, mistä näissä vaaleissa ei voi puhua. Ja sanoin 3 asiaa. Yksi on Ukrainan rauha, koska se on ukrainalaisten takana, me ei voida siitä paljon spekuloida. Toinen on Venäjän tulevaisuus Putinin jälkeen. Siitäkin voidaan spekuloida, mutta me ei tiedetä sitä tarkalleen. Ja 3 on Yhdysvallat Bidenin jälkeen. Millainen Yhdysvallat? Ja nämä on kaikki asioita, jotka tulee uuden presidentin pöydälle. Eli 3 suurta muuttujaa, Ukrainan rauha, Venäjän tulevaisuus, Yhdysvaltojen tulevaisuus. Ja me joudutaan niissä olosuhteissa olemaan maailmassa, jossa pystytään neuvottelemaan rauhasta, pystytään rakentamaan sellaisia ratkaisuja, jotka ei tuo sotaa tänne. Ja se on itse asiassa se presidentin tärkein tehtävä, sen aloittavan presidentin. Siinä vaaditaan kovuutta, mutta siinä vaaditaan myöskin hyviä verkostoja, aktiivista seurantaa. Me ei puhuta presidentti Putinille, mutta tuolla kulisseissa koko ajan tapahtuu muun muassa Ukrainan rauhan valmistelua eri puolilta. Sen katsomista Ukrainan näkökulmasta, millainen olisi Ukrainalle hyväksyttävä rauhansuunnitelma. Ja meidän pitää olla mukana kaikissa niissä keskusteluissa. Ne ei ole julkisia keskusteluja, mutta tarvitaan tasavallan presidentti, joka hoitaa diplomatiaa ja hoitaa sitä asiaa, että Suomi ei joudu sotaan ja että meidän raja pysyy aina rauhallisena. Ja tämä on presidentin tärkein tehtävä. Hyvä. Sieltä seuraavaksi Riitta Jyväskylästä kysyy, oletko valmis yrittämään saada parempia suhteita Venäjän johdon kanssa, oli siellä sitten Putin tai kuka tahansa? Moneen otteeseen, ja uskon, että tämä on asia, josta ei ole suurta erimielisyyttä ehdokkaiden kesken myöskään, että mitään muutosta Suomen ja Venäjän välisiin suhteisiin ei mun nähdäkseni ole näköpiirissä niin kauan, kun tämä sota Ukrainassa jatkuu. Ja senkin jälkeen totta kai siihen tulee vaikuttamaan se, minkälainen rauha sinne saadaan. Senkään jälkeen en itse usko, että Suomen ja Venäjän suhteet palautuisi sellaisiksi, mitä ne on ollut joskus ennen vuotta 2014, vaan siihen vaikuttaa sitten se, kuka on Venäjällä johdossa ja minkälaista politiikkaa siellä harjoitetaan. Et nythän Venäjän sisäinen tilanne on tämän sodan aikana myöskin mennyt koko ajan huonompaan suuntaan. Siellä oppositio, se mitä siitä on ollut jäljellä, niin istuu vankilassa. Heidän asianajansakin on vangittu. Viimeisetkin riippumattomat mediatoimijat ovat lopettaneet toimintansa. Siellä on toimittajia joutunut pakenemaan muualle Eurooppaan. Eli
niin kuin jotta jonkinlaisia hyviä välejä voitaisiin uudelleen rakentaa, niin kyllä se edellyttää sitten myöskin muutosta siihen Venäjän sisäiseen politiikkaan. Sen lisäksi olen tuonut esille sitä, että mä pitäisin kyllä tärkeänä, että myöskin sitten EU-pöydissä keskustellaan siitä, että millä tavalla ja kuka, jos sitten tämän Ukrainan sodan rauhan jälkeen halutaan niin kuin uudelleen rakentaa suhteita, että siitä olisi yhteinen linjaus EUn sisällä tai yhteinen käsitys, jotta ei käy niin, että eri maat tekevät erityyppisiä ratkaisuja tai että paine sitten tulee niin kuin Venäjän naapureihin, että me joudumme täällä niin kuin keskenämme pähkäilemään sitä, että miten me toimitaan erityyppisissä kysymyksissä. Että olisi niin kuin selkeä yhteinen sävel, koska sekin on ollut nähtävissä nyt koko tämän kriisin aikana, että Venäjän yhtenä tavoitteena myöskin on hajottaa Euroopan yhtenäisyyttä ja luoda eri puraa Euroopan sisälle. Hyvä. Nyt kysymys, viitatkaa, onko teistä kukaan tavannut Putinia tai Lavrovia? Sieltä 3 löytyy. No, tarkentava kysymys ensi alkuun. Onko kukaan tavannut Putinia kahden kesken? Mutta jos sä, okei, no joo. Mutta kysytään, tämä on niin mielenkiintoinen kysymys. Kysytään edisti, kuka on tavannut Putinin edes pienessä seurueessa? Noin, aika moni. Ja kuinka moni on tavannut Lavrovin kahden kesken? Noin, pienessä seurueessa Lavrovin tavannut. No niin, eli kysymys, mitä jäi, Stubb on tän niin monta kertaa sanonut mieleen, mutta mitä Pekka Haavistolle jäi mieleen? No, ensin Putinin tapaamisesta tapasin hänet 90-luvulla Pietarissa, jolloin hän oli vielä Pietarin kaupungin hallinnossa hyvin värittömän näköinen virkamies, että siitä ei jäänyt oikeastaan mitään mieleen silloin, mutta ulkoministeri Lavrovia on tavannut useita kertoja ja tietysti keväällä 2021 jäi Pietarin tapaaminen aika dramaattisena mieleen, koska meillä oli aika painava asialista, Navalnin pidätys, ihmisoikeuskysymykset Venäjällä, kaikki Venäjän toiminta Ukrainaa vastaan ja näin poispäin. Ja selvästi ulkoministeri Lavrov ei ollut tottunut siihen, että Suomi nostaa näitä asioita niin painokkaasti esille. Ja siellä kun seistiin sitten lehdistön edessä, venäläisen ja suomalaisen lehdistön edessä Pietarissa, niin huomasin, että hänellä vähän niin sanotusti puntti tutisee, eli hän olikin tunsi itsellä epävarmaksi. Ja se oli yllättävä tilanne Suomen näkökulmasta. Ehkä ne asiat jollain tavalla vaikutti häneen sillä tavalla, että ne oli myöskin hänelle epämieluisia asioita. Mutta saatiin tuotua Suomen asiallista ja sitten päivän päätteeksi vielä tavattiin kansalaisjärjestötoimijoita Venäjällä, ihmisoikeusjärjestöjä, ympäristöjärjestöjä. Täydellinen päivä Pietarissa niin sanotusti, mutta eihän siitä hyvää sitten seurannut. Venäjän hyökkäys Ukrainaa vastaan tietysti oli se, jolloin lopullisesti nämä suhteet katkesivat. Mutta Alex, sä, kun olit ulkoministerinä ja ties minä ministerinä, niin en muistan useammankin silloisen Twitter-kuvan, jonka panit sinne, kun poserasit Lavrovin kanssa oikein mielinkielin. Oikein mielinkielin. No tällaisia todella onnistuneet. Melko lailla mielinkielin. Miltäs tuntuu nyt? Joo, ne oli tällaisia oikein onnistuneita kuvia varmaan. Mä suosittelen, että älkää ottako liikaa selfejä venäläisten ulkoministereiden kanssa. Tunnen Sergei Lavrovin pitkältä ajalta ja itse asiassa hän on yksi kokeneimmista diplomaateista ja ulkopolitiikan konkareista tuolla tantereilla. Hän oli siis ensin 10 vuotta Venäjän YK-suurlähettiläs, siis turvaneuvostossa, ja nyt on ollut parisikymmentä vuotta ulkoministerinä. Hän on äärettömän taitava, äärettömän hyvin paneutunut. Myös sellainen ihminen, kun hänen kanssa käy keskustelua, niin nostaa vähän epämukavan aiheen, niin yhtäkkiä hän menee syvyyksiin johonkin kansainväliseen sopimukseen ja sen 14 pykälään. Kovia hetkiä on ollut Lavrovin kanssa, erityisesti silloin, kun välitin rauhaa Georgiassa. 5 päivässä saatiin tulitauko aikaiseksi. Muistan, kun sinne lähdin, soitin Lavroville, sanoin, että olen menossa tapaamaan Saakasvilia ja tulen tulitaukosopimuksen kanssa Moskovaan. Hän sanoi, että kun menet tapaamaan Saakasvilia, niin ota lääkäri mukaan. Siis tämän tyyppinen henkilö, ei minkään näköisiä pidikkeitä omassa toiminnassaan. Lähetin myös hänelle tekstiviestin heti, kun sota alkoi, jossa totesin 3 päivää sodan alkamisesta, että Sergei, tämä on mennyt liian pitkälle, keskustele hänen kanssaan, sinä olet ainoa, joka pystyy hänen vaikuttamaan. Vastaus tuli minuutissa, ketä tarkoitat, Zelenskiä vai Bidenia? Eli kyynisestä henkilöstä on kyse, joka pelaa aina Moskovan, Kremlin pillin mukaan. Diplomatiassa valitettavasti, Timo, on niin,
että joutuu tapaamaan myös sellaisia ihmisiä, Pahiksia. joiden kanssa ei ole samaa mieltä. Ja voi sanoa, että kymmeniä, ellei satoja diktaattoreita olen elämäni aikana tavannut. Joo. No Jutta Urpilainen, palataan Putiniin. Kun siellä sovitaan, että Brysselkin on työpaikka ja juotta siellä kahvia ja mietiskelet kaikkia asioita komissaariporukaissa kahden kesken ja vähän isommalla joukolla. No, jos tämä Putin tulisi Eurooppaan ja hänestä on kansainvälinen pidätysmääräys, niin riittäisikö sinun näkökulmasi mukaan edes Suomella tai nimenomaan Suomella kyky pidättää hänet? Kyllä mä uskon Suomen viranomaisiin ja myöskin kyvykkyyteen. Entäs Euroopassa? Esimerkiksi Kyllä. Hollanti? Niin, juuri siis näin. Kyllä mä uskon siihen, että sen takia hän Putin hyvin maltillisesti tällä hetkellä matkustaa, koska hän tietää, että se riski on aidosti olemassa, että hän tulee pidätetyksi. Mutta mä ehkä haluan sanoa sen, että meille suomalaisillahan on hirveän selvää, että kun kyse on Ukrainan sodasta, niin me tiedetään, kuka on aloittanut sodan ja kuka on myöskin tässä tapauksessa se bad guy, eli paha poika. Ja se on Venäjä. Ja Venäjän laitoin hyökkäys Ukrainaan on totta kai tuomittavaa ja me ollaan sitouduttu auttamaan Ukrainaa. Mutta kun työkseni olen näissä 126 maassa tuolla globaalissa etelässä matkustanut, niin asiahan ei ole ollenkaan samanlainen. Ja tämäkin on meidän suomalaisten mun mielestä tärkeää ymmärtää, että globaalin etelän maat, monet Afrikan maat, mutta myöskin latinalaisen Amerikan maat katsoo tätä konfliktia Ukrainassa hyvin eri silmin. Heille se näyttäytyy suurvaltojen välisenä sotana, Yhdysvaltojen ja Venäjän välisenä sotana. Siinä on myöskin erilaisia historiallisia taakkoja, joiden läpi tätä sotaa tarkastellaan. On Euroopasta kolonialismi, toisaalta monet afrikkalaiset johtajat on vaikka saanut koulutuksensa Neuvostoliitossa. Vastaavasti Neuvostoliitto on aikoinaan ollut tukemassa näiden maiden itsenäisyystaistelua. Ja tästä syystä on tärkeää käydä keskustelua myöskin näiden globaalin etelämaiden kanssa ja selittää heille, että miksi me olemme niin ehdottomia, kun kyse on Venäjästä ja Ukrainasta. Ja meille Ukraina taistelee ei vain oman itsenäisyytensä puolesta, vaan myöskin YK:n peruskirjan puolesta. Mutta että koska kyseessä on geopoliittinen iso kilpailu ja myöskin maailmanjärjestyksen muutos, niin on hyvä ymmärtää, että erilaisia narratiiveja on liikkeellä ja asia ei näytä samanlaiselta eri puolilta maailmaa. Olli Rehn, Heikki Lopelta kysyy, koska me kysymme näitä yleisökysymyksiä myöskin tässä. Miten suhtaudutte mahdolliseen rauhaan pakottamiseen, rauhanneuvotteluihin Ukrainan Venäjän suhteen? Mikä olisi avain tähän rauhaan ja onko Suomella mahdollisuuksia olla minkäänlaisessa roolissa tässä? Ja jatkan vielä, Jorma Helsingistä kysyy myös tästä samasta asiasta, että miten toimisitte sellaisessa Suomelle hyvin epäedullisessa tilanteessa, jossa Ukraina ei voita sotaa ja sen häviää? Suomella on hieno perintö, ulkopolitiikan perintö aktiivisen Eurooppa-politiikan puolesta ja Euroopan rauhan ja turvallisuuden puolesta. Muistamme presidentti Urho Kekkosen Etyk-aloitteen, joka johti Etykin päätösasiakirjan allekirjoittamiseen. Se muutti Eurooppaa valtavasti. Me tiedämme presidentti Martti Ahtisaaren arvokkaan rauhantyön. Olli, mä keskeytän. Me ei mennä nyt Kekkosen elämänkertaan läpi. Tässä kysyttiin sillä tavalla, että onko Suomella nyt mahdollisuuksia. Säästetään nämä Paasikiven ja Kekkosen päiväkirjat vaikka Juhani Suomen ja sinun välisiin keskusteluihin. Mutta, mä luulen, että sä oot Timo vähän historiatietoisempi kuitenkin, mutta Juu, mutta kun aika ei riitä. Selvä, mennään. Eli näetkö Suomella mahdollisuuksia ja miten käy, jos Ukraina häviää? Onko Suomi olla rauhanneuvottelija? Tämä on erittäin tärkeä kysymys ja tällä hetkellä oikeastaan kaikkein tärkein kysymys koko tämän paneelin kannalta siinä mielessä, että pystyykö Länsi ja Eurooppa yhtenäisesti tukemaan Ukrainaa. Se on Euroopan ja myös Suomen turvallisuuden kannalta ihan avainkysymys, jotta kyetään patoamaan tätä Venäjän voimapolitiikkaa. Ja sen takia meidän tulee nyt tehdä kaikkemme, että tällä viikolla itse asiassa Euroopan unionissa tehtäisiin päätös tästä 50 miljardin euron tukipaketista Ukrainalle ja sen rinnalla toivoa, että Yhdysvallat tekisi vastaavanlaisen päätöksen kongressissa, jotta rahoitus myönnettäisiin Ukrainalle sen sotilaalliseen ja muuhun tukeen.
Tämä on kaikkein tärkein asia tällä hetkellä, jotta luodaan edellytyksiä oikeudenmukaiselle ja kestävälle Niin tämä rauhalle. kysymys kuuluu, että näetkö Suomella mitään mahdollisuuksia? Oli juuri tulossa siihen, että Joo, Suomella mutta voi tulla suoraankin siihen Suomella kysymykseen, on että mahdollisuus vaikuttaa Euroopan unionin kautta tähän asiaan ja yhdessä muiden EU- ja NATO-maiden kanssa. En usko, että erikseen Euroopan unionista tai NATOsta Suomella on tällä hetkellä Suomena erityisiä mahdollisuuksia vaikuttaa tähän tilanteeseen. apropos, sehän tuli. Ei kestänyt kuin 5 sekuntia 2 minuutin luennon päälle, kun tämä On hyvä vastauskin perustella tuli. aina asiat. Eikö niin? Ja mennään eteenpäin. Täällä Anu Turusta haluaa tietää, kysytään Jussilta tätä. Trump on puheenaiheena kaikissa Natonkin pöydissä. Virittelevätkö Putin ja Trump rauhaa kulisseissa? Mitä sanoo Jussi? Ja tähän voi vastata Jussi jälkeen myös Sari sieltä, kun olet ministerinä hallituksessa. No, minulla ei valitettavasti ole pääsyä niihin kulisseihin, jossa Trump ja Putin suunnitelmiaan tekevät, mutta täytyy muistaa Trumpiin liittyvien kauhukuvien äärellä se, että hän on jo toiminut Yhdysvaltain presidenttinä 4 vuoden ajan. Ja tuolloinkaan ne synkät ennusteet, joita hänen kauteensa etukäteen liitettiin, eivät toteutuneet. Mielestäni Trump teki palveluksen NATOlle siinä, että hän pelästytti eurooppalaisten NATO-kumppaneiden johtajat muistuttamalla siitä, että amerikkalaisen veronmaksajan lompakko ei ole pohjaton ja amerikkalaiset eivät välttämättä ole maailman tappiin asti valmiita rahoittamaan leijonan osaa Euroopan puolustuksesta. Ja tämä Trumpin hiukan, no hän oli tietysti elefantti posliinikaupassa, mutta hän sillä omalla tyylillään sai paljon enemmän vauhtia eurooppalaisissa aikaan kuin edeltäjänsä paljon hienovaraisemmalla tyylillään. Ja aivan tottahan se on. Sen sijaan, että me murehdimme täällä sitä, mitä Trump mahdollisesti tekee toisella presidenttikaudellaan, niin meidän pitäisi enemmän puhua siitä, että miksi me olemme niin riippuvaisia Yhdysvaltain materiaalisesta tuesta. Onhan aivan hullua, että meillä on Euroopassa käynnissä sota, joka koskee ensisijaisesti paitsi tietysti Ukrainaa, niin meidän omaa turvallisuuttamme. Ja silti Yhdysvallat toimittaa Ukrainalle materiaalista tukea enemmän kuin koko Eurooppa yhteensä. Ja tämä on se ongelma, joka pitäisi ratkaista. Keskitytään enemmän siihen, että me emme tee tarpeeksi, kuin siihen, että Trump mahdollisesti tekisi ikävää politiikkaa presidenttinä. No miltä tämä, Sari, kuulostaa? Onko sinne TP-ut vaan, vaikka ettei mitään salaisuuksia voikaan paljastaa, niin hallitus saa kaikenlaista tiedustelutietoa, niin onko näistä Trumpin ja Putinin kulissien takaisista asioista jotain? Joo, olen sanonut, että vaikka TP-Utuvassa istun, niin sitä tietoa, mitä siellä on, niin ei kuitenkaan voi tässä kampanjassa käyttää. Mutta ihan ajattelen näin tästä Trumpin tilanteesta, että se riski, mikä hänen liittyy, niin on nimenomaan hänen persoonansa arvaamattomuuteen ja toisaalta myöskin siihen, että hän selkeästi todennäköisesti käyttää myöskin vaalikampanjassaan hyödyksi sitä, että haluaa kertoa amerikkalaisille, että teidän dollareitanne ei tulla nyt enää sitten käyttämään Ukrainaan tai tullaan käyttämään vähemmän. Eli se signaali, minkä Trump antaa tässä, että USA ei ole halukas olemaan Ukrainan tukena pidemmän aikaa, niin tämä on mun mielestä niin kuin henkisesti se paine, mikä tulee niin kuin Ukrainan suuntaan, mikä tulee Euroopan suuntaan ja mikä varmasti niin kuin tulee vaikuttamaan siihen, että esimerkiksi näitä erilaisia positioita rauhan solmimiseksi niin lähdetään varmaan hakemaan, mutta minun mielestä niin kuin nimenomaan Trumpiin liittyy se hänen persoonansa liittyvä arvaamattomuus ja sitten tietysti se, että onko Venäjällä jotain mahdollisuuksia kiristää häntä tai jotain vastaavaa. Sinällänsä ajattelen niin, että Putinin kohdalla meidän ei edes pidä miettiä sitä, että siellä on tällä hetkellä sellainen hallinto, joka pitää saada edes vastuuseen sotarikoksista. No ja niin. se on mun mielestä aivan yksioikoinen suhtautuminen Putinin hallintoon. Okei, mutta Harri Harkimo, sinua on joskus tituleerattu myöskin Suomen Trumpiksi, niin miten sä näet, että pitääkö täällä olla tämän yhden varsin iäkkään herran ja hänen valintansa takia niin kuin kylmästä jäykkänä, että mitä siitä seuraa? No viime kerralla, kun hänet valittiin, niin se oli tietysti eri olosuhteissa. Hänet valittiin presidentiksi, niin silloinhan
ei tapahtunut oikeastaan mitään muuta kuin yhdyn tuohon Jussin puheeseen ja siihen, että silloin hän piti huolen siitä, että me aletaan Euroopassa ja hän voisi tulla uudelleenkin kertoa, että meidän kaikkien maiden pitää päästä siihen 2%, mutta se mistä mä oon huolestunut enemmän on se, että nyt me tehdään DCA-sopimus ja niitä on 26 niitä sopimusta. Sen lisäksi siellä on Japanilla sopimus, siellä on Australialla sopimus. Sen lisäksi USA on Naton suurimpia asetoimittajia ja nyt me ollaan kiinni siitä, että miten USA:n sisäpolitiikka vaikuttaa siihen, että siellä on 100 miljardia nyt siitä on keskusteltu monta viikkoa, että tuleeko meidän apu USAsta ole kiinni siitä, että minkälainen sisäpolitiikka USAssa on ja kuinka paljon rahaa sieltä pystytään aina antamaan. Se on mun mielestä iso riski. Eihän USA voi avustaa 26 maata, jos syntyy iso kriisi, sekä vielä NATO-maita sen lisäksi, niin osa niistähän on NATO-maita. Siksi, että jos USA:n sisäpolitiikka menee solmuun, niin tämä on mun mielestä isompi riski. Me olemme presidentinvaalien kannalta ja Suomen ulkopolitiikan kannalta aivan keskeisen kysymyksen kimpussa. Mika Aaltola, seuraavaksi jatketaan tähän DCA-sopimukseen, eli Yhdysvaltain ja Suomen kahdenväliseen puolustussopimukseen, joka allekirjoitetaan ensi viikolla Washingtonissa, allekirjoittajana puolustusministeri Häkkänen, josta tästä loppuviikosta ilmeisesti kuulemme, mitä se Suomen osalta tarkoittaa. Ruotsihan allekirjoitti sen tuossa äskettäin, mutta tämä kysymys, Mika Aaltola, onko tämä DCA-sopimus Suomelle tärkeämpi kuin NATO-jäsenyys ja lisää vielä samaan joukkoon tai sitten tämä JEF-sopimus, brittien johtama yhteistyö. Ja tämä, jos joku on nyt teille sitä tärkeintä ydintä, niin käydään kaikki läpi teidät, eli kumpi on pelkistettynä katsojille, kuulijoille, kaikille, kumpi on Suomelle, koska NATO osoittaa, että rivit rakoilevat ja Suomi samaan aikaan solmii DCA-sopimuksen Yhdysvaltain kanssa, maailman suurimman sotilasmahdin kanssa, niin Mika Aaltola aloittaa, kumpi on tärkeämpi, NATO-jäsenyys vai tämä DCA-sopimus? No, sanotaan näin, että se on niin kuin mansikka siinä NATO-kakussa sen päällä, eli se antaa niin kuin raamit Yhdysvaltojen kanssa tehtävälle puolustusyhteistyölle Naton puitteissa. Eli Suomi hyötyy siitä siinä esimerkiksi, että mahdollisesti saadaan yhdysvaltalaista aseistusta, sovitaan siitä, miten Yhdysvaltojen joukot täällä eri tilanteissa liikkuvat ja varmaan se NATO Plus olisi se, että jos olisi yhdysvaltalaisia joukkoja Suomessa myös nykytilanteessa, niitä on hirvittävän vaikea saada. Niitä monessa Itä-Euroopan maassa, Baltian maassa halutaan. Yhdysvalloille on kova paine tällä hetkellä maailmalla ja se taakka lisääntyy ja tätä kautta meidän pitää myös kontribuoida tähän Yhdysvaltojen kanssa tehtävään sopimukseen. Parhaalla mahdollisella tavalla yrittää saada se irti, mitä on Suomelle saatavissa. Se lisää sitä pidäkettä. Venäläiset tietää, että tänne saadaan yhdysvaltalaisia aseita ja joukkoja ja niitä täällä on. Se lisää pelotetta, se on kaikin puolin hyvä asia. Ja tuohon aikaisempaan kysymykseen ihan lyhyesti se, että meidän täytyy Euroopassa reipastua. Etulinjan maana Suomen pitää päästä se suunnitelma, pitää saada sinne yli 3%. Puola on jo 4%. Meidän pitää varustautua tätä pelotetta silmällä pitäen ja aloittaa se Pohjolan linnoitustyö päättäväisesti ja mennä asioissa eteenpäin. Ja tämä DCA-sopimus tuo siihen omat mahdollisuutensa. No niin, me käymme kaikki teidät läpi tässä, koska tämä on, kuten sanottu, aivan olennainen kysymys. Ja Mika Aaltola sanoi, että oliko se nyt persikka vai mansikka NATO-kakussa, mutta miten Olli Rehn? Molemmat ovat tärkeitä, eli ne ovat toisiaan täydentäviä ja muodostavat kokonaispaketin. Ja voi olla, että eri aikoina, eri vaiheissa korostuu puhtaasti NATOn monenkeskinen yhteistyö, välillä korostuu kahdenvälinen yhteistyö Yhdysvaltain kanssa. Se on Suomen turvallisuuden kannalta tärkeää, että meillä on ikään kuin vakuutus molempia reittejä pitkin. Tämän lisäksi sanoisin vielä, että meille on tärkeää, ja muistutan Sauli Niinistön puheesta eurooppalaisesta NATOsta, että eurooppalainen puolustusyhteistyö vahvistuisi NATOn sisällä ja niin kuin Mika sanoi, että
eurooppalaiset NATO-maat panostaisivat nykyistä enemmän puolustukseen. Tämä on koko Euroopan turvallisuuden ja myöskin Suomen kannalta valtavan tärkeä Mutta asia. kysymys oli kumpi, DCA vai NATO? Molemmat ovat tärkeitä, toisiaan täydentäviä, eivät ole yhteismitallisia. Onko Alex tästä sitten Niin samaa mä mieltä? jälleen palautan tämän peruskysymyksen, että kun Naton rivit rakoilevat, pelätään Trumpin valintaa, niin tämä on koko ajan pohjana tämä, mutta meillä on kuitenkin, mutta Alex jatkaa. Mä haluaisin katsoa sitä vielä laajemmin. Tämä ei ole kysymys joko tai, vaan tämä on sekä että. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että kun me katsotaan meidän kokonaispuolustusta ja meidän liittolaisuuksia, NATO on tärkeä, puolustusyhteistyö Ruotsin kanssa on tärkeä, Nordefco on tärkeä ja Timo sinun mainitsema JEF, jossa on Britannia mukana, on tärkeä. Ja tämä DCA-sopimus on erittäin tärkeä. Minkä takia? Jos me katsotaan yhdysvaltalaista ajattelua tällä hetkellä ja mennäänpä vaikka heidän puolustus- ja turvallisuusstrategiaansa lokakuulta 2022. Siinä me nähdään, että tämän tyyppiset kahdenväliset liittolaisuudet ovat Yhdysvalloille tärkeitä. Quad on tästä yksi esimerkki, jossa on Japani, Intia, Yhdysvallat. AUKUS, jossa on Australia, Britannia ja Yhdysvallat, on toinen esimerkki. Eli jos siinä hypoteettisessa tilanteessa, että Trumpista tulisi presidentti, niin meillä ei olisi niin sanottua B-suunnitelmaa, vaan meidän NATO-jäsenyyden lisäksi vielä DCA-sopimus, jossa voitaisiin todeta Trumpille, että yeah, those Finns, they take care of their stuff and we have a DCA agreement with them, johon Trump toteaisi, aha, hieno juttu, ja niillä on varmaan vielä se 2%, ja siitäkin pidetään kiinni, koska tänä vuonna meillä on BKT:stä puolustusmenoin 2,4, ensi vuonna 2,3 ja vuoteen 2027 2,0. Eli tässäkin niin kuin merkityksessä ei hädän päivää. Tilanne on meillä hallinnassa. Jutta Urpilainen. No kyllä mä sanoisin, että NATO-sopimus on kuitenkin ja NATO-jäsenyys on se keskeinen meidän turvatakuu. Ja totta kai, niin kuin kollegat tässä on sanonut, DCA-sopimus sitä täydentää. Mutta mä haluaisin nostaa yhden uuden elementin tähän rinnalle, joka on nimenomaan Euroopan puolustus. Eli jos miettii sitä, että mitä tulee olemaan seuraavan komission agendalla, eli mikä on tavallaan semmoinen iso prioriteetti Euroopan unionin työagendalla ensi kesän Euroopan parlamenttivaalien jälkeen, niin kyllä se tulee olemaan turvallisuus ja puolustus. Ja puhutaan tällä hetkellä myöskin siitä, että pitäisikö Euroopan unionilla olla esimerkiksi puolustuskomissaari, joka keskittyisi nimenomaan näihin kysymyksiin. Iso teema on tällä hetkellä puolustusteollisuuden tukeminen. Meidän pitää pystyä lisäämään omaa puolustusteollisuuttamme ja sitä kautta myöskin pitää sitoumuksemme Ukrainaan, muun muassa ammusten osalta. Eli mä näen, että Suomen intresseissä on ehdottomasti kaikissa olosuhteissa, riippumatta Trumpista, myöskin vahvistaa omaa puolustusta, sitä, että Eurooppa seisoo omilla jaloillaan. Ja siihen kyllä on Ollinkaan samaa mieltä. Meidän pitää pystyä kannustamaan muita Euroopan maita nostamaan omat puolustusmenonsa siihen 2% PKT:stä. Eli näkisin sen myöskin niin kuin tärkeänä tehtävänä Suomen hallitukselle, mutta totta kai myöskin presidentille. Tästä jatkokysymys Jussille. Miltä kuulostaa Euroopan puolustus näiden kahden DCA:n ja Naton ohella? No aivan kuten kollega Rehn sanoi aiemmin, niin NATO ja DCA-sopimus eivät ole rinnasteisia, eikä niitä voi eikä pidä laittaa tärkeysjärjestykseen keskenään, vaan ne täydentävät toisiaan. NATO-jäsenyys asettaa muille liittolaismaille poliittisen velvoitteen auttaa Suomea, jos Suomi tarvitsee apua, mutta tämä poliittinen velvoite ei tietenkään itsessään anna niille kykyä auttaa Suomea. Ja DCA-sopimuksella pyritään varmistamaan se, että amerikkalaisilla on mahdollisuus toimittaa tänne sekä etukäteen puolustuksessa tarvittavaa materiaalia, että sitten mahdollisen kriisin aikana tuoda tänne omia joukkojaan. Eli se lisää sen NATO-jäsenyyden tuoman kollektiivisen pidäkkeen ja pelotteen uskottavuutta. Koska oleellistahan tässä on se, että pitääkö Venäjä, joka nyt on se ainoa kuviteltavissa oleva sotilaallinen uhka, niin pitääkö Venäjä kollektiivista puolustusta uskottavana? Vai jos ei se pidä sitä uskottavana, niin se tietenkin madaltaa Venäjän kynnystä lähteä kokeilemaan onneaan. Ja sen takia sen pelotteen pitää olla mahdollisimman uskottava ja se on DCA-sopimuksen tarkoitus.
Mitä sanoo Pekka, olit viemässä Suomea NATOon papereita silloin huhtikuussa, niin miltä tämä kuulostaa, NATO vai DCA ja Trump siellä taustalla sitten vielä? No, palaan ajatuksiin silloin keväällä 2022, koska oli ehkä vähän yllättävääkin se, että meistä näytti, että Suomen NATO-jäsenyyttä hidastaa tai vastustaa vain Turkki ja Unkari. Mutta oli tilanne itse asiassa, että me jouduttiin myöskin muut NATO-jäsenmaat valmistamaan siihen ajatukseen, että kriisin alettua, Venäjän hyökkäyssodan alettua, NATOn on järkevä laajentua ja Suomi ja Ruotsi eivät tuo liikaa kuormaa NATOn mukaan. Ja tämä oli iso keskustelu NATO-maiden kesken, miten tässä menetellään, ja myöskin Yhdysvalloilla oli omat kysymyksensä meille tässä suhteessa, ja niihin kysymyksiin pystyttiin vastaamaan. Ja kun tapasin ulkoministeri Antony Blinkeniä, niin tämä oli itse asiassa sellainen aihe, että kannattaako kriisin keskellä muuttaa turvallisuuspoliittista asetelmaa tällä tavalla. Silloinhan oli ajatus tässä Ukrainan Venäjän konfliktissa, että Turkki kävi neuvotteluja 2 kuukautta Istanbulissa ja koitti löytää ratkaisua tähän konfliktiin. Ja oli pieni perspektiivi, että sieltä löytyisi jotakin ratkaisuja. Tämä on niin kuin hyvä muistaa ja Yhdysvallat oli totta kai odottavalla kannalla, löytyykö tämän tyyppistä neuvotteluratkaisua siihen. Ja nyt kun puhutaan sitten sopimustilanteesta ja mahdollisesti presidentti Trumpin tulevasta kaudesta, niin on hyvä muistaa, kysyin Naton pääsihteeriltä Stoltenbergilta, että minkälainen oli Brysselin NATO-päämajan näkökulmasta Trumpin kausi. Hän sanoi, että se oli täydellinen. Yhdysvallat lähetti kaikki ne miehet ja henkilökunnan, johon se oli sitoutunut. Yhdysvallat maksoi kaikki laskunsa, joihin se oli sitoutunut. Että tämä oli mennyt Trumpin kausi ja tietysti nyt emme tiedä, onko tuleva kausi, jos sellainen toteutus samantyyppinen, mutta tämä on Naton kokemus siltä ajalta. Mutta pidän tärkeänä sitä, että ollaan tehty sekä tämä DCA-sopimus, että nyt ollaan NATO-jäseniä ja totta kai jossain äärimmäisessä maailmassa, jossa jostain syystä Naton rakenteet eivät sitten kaikilta osin toimisi, niin se, että meillä on kahdenvälinen sopimus Yhdysvaltain kanssa, antaa meille lisäturvan. Ja meillä on hyvin samanlainen analyysi Yhdysvaltain kanssa Venäjästä. Tämä on niin kuin hyvä muistaa. Ja meidän sillä ajatuksella, mitä me pystytään tuottamaan, Venäjä-tietoutta, Venäjä-osaamista, Venäjä-tiedustelua, sillä on erittäin suuri merkitys, paitsi NATOlle myös Yhdysvalloille, miten Venäjästä ajatellaan. Kiitos. Ja Li Andersson seuraavana. Tietenkin tällä johdatuksella, että vasemmistoliitto johtamasi puolue oli edellishallituksessa siunaamassa erittäin kalliit hävittäjähankinnat, Suomen NATO-jäsenyyden, puolustusmäärärahojen ennennäkemättömän noston. Tämä taustaksi, mutta nyt tämä DCA-sopimus ei näytä enää menevän sukkana läpi vasemmistoliitossa. Ei me olla linjattu siihen vielä. Me ollaan nimenomaan sanottu, että me odotetaan sitä sopimusta, että me voidaan siihen perehtyä ennen kuin me lyödään meidän kannat lukkoon. Ja se on mun mielestä ainoa viisas tapa puolueen tehdä politiikkaa myöskin. Tähän itse kysymykseen, niin kyllä mä olisin itse nostanut NATO-jäsenyyden tässä kuitenkin niin kuin Suomen kannalta merkityksellisemmäksi asiaksi, koska siihen nimenomaan liittyy nämä turvatakuut ja siinä on tämä monenkeskeinen yhteistyö, eli Suomen turvallisuus ei ole ikään kuin yhden maan ja sen sisäpoliittisten käänteiden varassa, vaan nimenomaan ollaan osa tätä monenkeskeistä yhteistyötä. Mun täytyy kyllä sanoa, että mulla on kollegoiden kanssa aika eri näkemys tästä Trumpista. Trumpin ensimmäisellä kaudella Yhdysvallat vetäytyi esimerkiksi Pariisin ilmastosopimuksesta. Silloin tapahtui erittäin paljon haitallisia asioita kansainväliselle yhteistyölle, monenkeskeiselle sääntöperustaiselle järjestelmälle. Ja Yhdysvalloissa kyllä kaikki analyytikot lähtee siitä, että Trumpin kakkoskausi ei tule olemaan samanlainen kuin ykkönen. Että mieshän on tässä välissä muun muassa kyseenalaistanut vaalitulosta ja muuta tällaista, ja ainakin niin kuin siellä esitettyjen spekulaatioiden ja analyysien mukaan suunnitelmissa nyt olisi esimerkiksi vaihtaa virkakuntaa paljon laajamittaisemmin kuin mihin hänellä oli valmiutta silloin ensimmäisellä presidenttikaudellaan. Et minusta on kyllä viisautta niin kuin Suomenkin näkökulmasta varautua erilaisiin skenaarioihin ja siitä, että se Trumpin kakkoskausi ei välttämättä tule näyttämään samanlaiselta kuin ensimmäinen, ja on ongelma myöskin meille pienelle maalle, jos yhdeksi niin kuin maailman suurvallan mahtimaaksi johtoon sitten taas palaa henkilö, joka avoimesti kyseenalaistaa niitä sääntöperustaisia rakenteita, jotka on meidän turvallisuuden kannalta aivan keskeisiä. Seuraavaksi Sari, voit vastata tähän lyhyesti. Ja lisäksi meillä on Mikko Jyväskylästä kysynyt vaalivaikuttamisesta. Venäjä on vaikuttanut tai yrittänyt vaikuttaa Suomen presidentinvaaleihin monta kertaa, ja kuinka se yrittää vaikuttaa tällä kertaa? Jos ensin vielä vastaan tähän NATO ja SOFA. NATO-jäsenyys ensinnäkin toimeenpannaan tällä SOFA-sopimuksella, ja
katson, että nimenomaan NATO-vahvuus tulee tästä kollektiivisesta puolustuksesta ja siitä, että meillä on 5. artikla ja toisaalta ydinasepelote myöskin siellä taustalla. Mutta sitten tämä DCA-sopimus antaa niin kuin meille vielä tällaisten meidän omien kyvykkyyksien vahvistamisen. Ja jos ajatellaan sellaista hypoteettista tilannetta, että jostakin syystä Natossa ei syntyisi yksimielisesti päätöstä, niin kuin pitäisi aina syntyä ne Naton päätökset, niin on hyvä muistaa, että Natolla ei ole omia joukkoja, mutta USAlla on. Eli siinä mielessä tämä DCA-sopimuksen niin kuin merkitys on erittäin tärkeä ja se täydentää nimenomaisesti sitten tätä NATO-kehikkoa, että pidän näitä juuri tämmöisenä sekä että toisiaan vahvistana. Mutta sitten tähän vaalivaikuttamiseen, mistä kysyttiin, niin no, tällä hetkellä täytyy sanoa, että pitää varautua kaikenlaiseen hybridivaikuttamiseen, myöskin vaalivaikuttamiseen. Me on nähty Euroopassa nyt jo useita vaaleja, joissa Venäjä on pystynyt vaikuttamaan jopa vaalituloksiin ja siinä mielessä kyllä kannattaa meidänkin olla sillä tavalla valveilla ja ymmärtää, että tämän tyyppistä vaikuttamista, erilaisia valeuutisia ja monen tyyppistä profiilia, jotka eivät pidä paikkansa ja väitteitä, jotka eivät pidä paikkansa. Kaikkia tällaista varmasti on mahdollista, että tullaan näkemään. Ja tämän kierroksen päälle, kun se alkoi itse asiassa Mika Aaltolasta, vaikka Harkimo sen pohjusti, niin Harkimolle vielä lyhyt katsaus tähän. Älä pidä maraton-esitelmää, kiitos. Mä en koskaan pidä. No aina silloin tällä. Jos katsoo Norjan tekemää DCA-sopimusta, kun Suomen DCA-sopimuksesta ei saa puhua, niin se on paljon konkreettinen kuin NATO. Sehän määrää, onko meillä tukikohtia täällä, meillä voi olla miehiä täällä, meillä voi olla aseita täällä. Niitähän ei voi verrata keskenään. Toinen täydentää toista. Eihän NATO-sopimus anna meille USAsta joukkoja ja valmiita aseita tänne. Niin tämä DCA-sopimus on ihan erityyppinen. Niin ei niitä voi verrata keskenään, mutta molempia me tarvitaan. Ja kun teitä on täällä 9, niin me mennään nyt eteenpäin. Esa Joensuusta haluaa nyt tietää, että pitääkö Suomen hankkia sukellusveneitä, kun ollaan liitytty NATOon. Ja kyllä vai ei, viitatkaa jos kyllä. Sukellusveneitä Suomeen. No, mutta se ei ole sukellusvene. Tai voihan se, sinun tapauksessa pitää sanoa, että Harri Harkimolla on ehkä joskus venekin muuttunut sukellusvene. Sieltä Pekalla on tuollainen niin kuin puolikas. No joo, mä taisin vuonna 2008 antaa semmoisen haastatteluun ennen kuin tätä Nord Stream-putkea rakennettiin, että Venäjän seuranta Itämerellä myöskin tämän Nord Streamin osalta tulee tehostumaan ja silloin pitäisi olla välineet ja vehkeet meillä myöskin seurata, mitä siellä putken ympäristössä tapahtuu. Ja mä ajattelin, että tämä oli hieman kaukokatseinen mielipide, koska ollaan nähty sitten sen putken räjäytys myöhemmin ja ollaan nähty tämä Balticconnectorin katkaisu, josta muuten pitäisi olla rikosoikeudellinen vastuu niillä tekijöillä. Valtava taloudellinen haitta aiheutettu ja 5 kuukaudessa katkaistu Suomen kaasuverkko, eli siitä vastuu toivottavasti lankeaa tälle alukselle ja sen tekijöille ja saadaan tämä asia selvitettyä. Mutta sitten tähän sukellusvenekapasiteettiin, niin tiedän, että sukellusveneet itsessään ja sukellusvenesatamat on vielä kalliimpia, mutta kun Ruotsilla on tämmöinen kapasiteetti, niin pitäisin tätä vedenalaista kapasiteettia, sen kehittämistä yhdessä Ruotsin kanssa järkevänä, niin että meillä voisi olla koulutusta tälle sektorille ja me voitaisiin käyttää näitä mahdollisesti yhteiskäytössä sitten Ruotsin ja Suomen välillä. Eli tässä mielessä tarvitaan, koska meidän pitää suojella Itämeren pohjassa olevia kaapeleita, putkia, energiayhteyksiä ja tietoliikenneyhteyksiä. Tämä seuraava kysymys on huomattavasti halvempi, mutta kysyttävähän se on. Eli Ottawan sopimus ja jalkaväkimiinat, käsi ylös, kuka palauttaisi sen tai pyrkisi presidenttinä toimimaan niin, että se palautettaisiin mahdollisimman nopeasti Suomen puolustusvoimien asearsenaaliin. 1, 2, 3, 4. No, Olli Rehn, miksei? Puolustusvoimat on itse arvioinut, että he ovat saaneet korvaavat järjestelmät käyttöön ja sen takia en katso, että on tarpeen lähteä tätä aikaisempaa sitoumusta Ottawan sopimukseen rikkomaan, vaikka se ei mielestäni ollutkaan järkevää siinä tilanteessa. Jos puolustusvoimien kanta tässä muuttuu, niin ylipäällikkönä harkitsisin sitä tilannetta asiaa uudestaan. Ja mennään nopeasti eteenpäin. Mä vaan totean, että Idalle sanon, että meillä on kohta tämä mielenkiintoinen osuus näitä henkilökohtaisia kysymyksiä, niin se on oikeastaan kiva alusta, kun täällä on rouvasväkeä, jolla on myös mahdollisuus mennä armeijaan, mutta käydään ihan katsojien iloksi, ja me monet tiedämmekin, mutta eivät kaikki tiedä, niin teidän armeijakokemuksen ja reservin arvo. Harri Harkimo aloittaa. No, upseerimiehiä. Mikä?
Niitä on aika paljon, Vänrikistä eteenpäin. Upseerimies. No, mikä? No Vänrikki tietysti. No siis, se meni kyllä alalaitaan. Se ei kuule mennyt. Kuuntele näitä No, muita. okei. No, Mika Aaltola tiedetään kyllä, mutta kerro itse, että miten se meni armeija. Ja kuitenkin katsojat todettakoon, että ylipäällikköä tässä myös valitaan. Kyllä siis minut on vapautettu rauhanajan palveluksesta terveydellisistä syistä, mutta kyllä olen vuosikausia maanpuolustuksellisia asioita harrastanut ja saanut kunniamerkkejä. Tässäkin on yksi rinnassa poikkeuksellisista ansioista maanpuolustuksen eteen. Eli Mutta reserviarvoa ei löydy. ei. Selvä, Olli Rehn. Reservin luutnantti RUK kurssi 168 graniitti, eli vakaa kuin kallio. Aselaji. Jääkärikomppania, jalkaväkijääkärikomppania. Myös raskaan granaatiheittimen tulejohtajan koulutus. Stub. Korpraali. Ja toinen jääkärikomppania Santahaminassa. Kaikin puoli hieno kokemus, mutta täytyy myöntää, että nyt me olemme perheessä vähän tiukassa paikassa. Eli poikani Oliver suorittaa tällä hetkellä varusmiespalvelusta ja on mennyt minusta sotilasarvoltaan ohi. Joka kerta lomilla joudun häntä puhuttelemaan, mutta mikäs siinä? Jutta Urpilainen olisi kyllä päässyt jo naisenakin kokeilemaan siimiä puolustusvoimissa, mutta ei tainnut käydä mielessä. No itse asiassa se muutos tuli just silloin, kun mä olin jo lukiosta sitten kirjoittanut, mutta joo, en ole armeijaa käynyt. En kyllä tiedä, miten tänä päivänä valitsisi, jos nyt ylioppilaaksi kirjoittaisin, että menisinkö armeijaan. Okei. Mielenkiintoinen vaihtoehto se olisi. Halla-aho. Siviilipalvelus ei sotilasarvoa. Pekka. Siviilipalvelus Tampereen keskussairaala ja sotilasansiomitalli ja itsellä on ollut sotilaita alaisuudessa Euroopan unionin erityisedustajana. Ja Li Anderssonkin on nuorta kaartia. Olisit päässyt kyllä. No en käynyt armeijaa, enkä usko, että olisin nytkään menossa, mutta mä olin lukion jälkeen yhden välivuoden töissä opiskelijajärjestössä, tein nuorten kanssa, osallistun kansalaisyhteiskunnan toimijana niin kuin nuorisotyön pariin ja ajattelen, että tällaisessa maassa, jossa aina on ymmärretty kokonaisturvallisuuden merkitystä, niin ymmärretään myöskin sen kaltaisten kokemusten ja sen kaltaisen työn arvoa. Entäs Essayah? Silloin ei ollut naisille vielä mahdollista käydä asepalvelusta ja valtakunnallinen maanpuolustuskurssi, jossa juurikin tähän kokonaisturvallisuuteen saadaan hyvää koulutusta, niin se on käyty. Joo. Nyt me Iida lähdetään tänne. Nämä voi olla mielenkiintoisia. Nämä on nyt taas, palaamme juurillemme, eli nämä ovat kansalaisten semmoisia kansanradiokysymyksiä, joita esittelemme. Minulla on kunnia tämän käsikirjoituksen mukaan aloittaa. Kyllä. Ja tämä tulee ensimmäisenä Alexander Stubbille. Nimittäin Juhani Tampereelta kysyy seuraavaa. Teidät on paineissa testattu pääministerinä, valtiovarainministerinä ja kokoomuksen puheenjohtajana. Joka kerta olette epäonnistuneet raskaasti. Kaikki tietävät, että osaatte kampanjoida, mutta virkaanpääsyn jälkeen homma ei ole toiminut alkuunkaan. Miksi nyt 4. johtopestissä onnistuisitte, kun kaikki aiemmat kertat ovat päättyneet katastrofiin? Lähdettiin niin sanotusti positiivisen kautta. Small talkia, joo. Kiitos kysymyksestä. Ehkä mä muotoilisin sen niin, että on ollut ilo ja kunnia saada palvella Suomea ensin 4 vuotta europarlamentaarikkona ja sen jälkeen 6 vuotta ulkoasiainministeriössä, ensin ulkoministerinä, sitten ulkomaankauppa- ja Eurooppa-ministerinä. Ja ne taisivat ymmärtääkseni mennä aika hyvin. Eli osaamisalue on ulkoturvallisuuspolitiikka. Olin epämukavuusalueellani pääministerinä, kokoomuksen puheenjohtajana, valtiovarainministerinä. Ne ovat hyvinkin erilaisia tehtäviä kuin se, mitä tasavallan presidentti tekee. Toivon, että kansainvälinen kokemukseni, paineensietokykyni, asiantuntemukseni ja kansainvälinen verkostoni olisi hyödyksi tässä presidentin tehtävässä. Lupaatko Juhanille Tampereella, että ei tule katastrofi? Mä lupaan Juhanille, voi vaikka tulla kahville. No niin, hyvä. Juhani saa kahvit. Seuraava kansalainen Oulusta haluaa kysyä Jussi Halla-aholta. Uskotko venäläisten suhtautumista Suomea kohtaan parantavan se tieto, että heidän sotilaitaan olisi ammuttu Suomen presidentin allekirjoittamalla tykistöammuksella? Tällä siis viitataan tähän tämän vuoden tammikuussa osti terveiset ukrainaisammuksen kylkeen
Ja kiinnostaa myös, mitä kirjoitit sinne ammukseen? No se jääkö minun tietooni, mitä kirjoitin siihen tai kirjoitutin siihen ammukseen. Eivät venäläiset varmasti siitä pidä. En usko, että he pitävät siitäkään, että Suomi ylipäätään toimittaa tappavaa materiaalia Ukrainaan. Ukraina käy sotaa olemassaolostaan. Minun mielestäni on hyvä asia ja tärkeä asia, että me kaikin tavoin paitsi toimitamme heille puolustukseen tarvittavaa materiaalia, myös tsemppaamme heitä ja yritämme pitää henkeä yllä. Onko muu kaarti sitä mieltä, että Jussi Halla-aho oli tämän tykistöammituksen signeeratessaan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja? Onko se tyylikästä? Kuka toimisi vastaavasti? Käsi ylös. Eli yksin jäitte tässä asiassa. Kukaan muu ei panisi terveisiä granatin kylkeen. Toimisitteko vastaavasti, kuten Jussi Halla-aho toimi tässä? Eli provosoi tällaisen ja lähetti ukrainalaisen ammuksen. Minun mielestä Jussi Halla-aho on ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana kyennyt sanottamaan Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainaan tavalla, jolle moni ei meistä kykene sen takia, että hän puhuu kieltä ja pystyy analysoimaan sitä kokonaisuutta. En halua lähteä moralisoimaan yksittäisiä tekijöitä. Minun mielestä hän oli erinomainen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja. Mitä Jallis ja Mika sieltä sanovat? Nopeat kommentit. Hyvin nopeat. No siis yhden tykin kuulastako me keskustellaan. On tässä keskusteltu vähän niin onhan se nyt uskomaton keskustelu näin. Kysytään Halla-ahon tykin kuulasta. Kansa kysyi. Kansa kysyi ja mä vastaan, että on uskomatonta, että tämmöisestä keskustellaan. Mun puolesta voi lähettää vaikka 100 kuulaa, jos se haluaa. Ja sinun nimikirjoituksen. Voi laittaa munkin nimi. Mika Aaltola vielä. Siis silloin oli iso keskustelu, joka kuvastaa ehkä suomalaisen yhteiskunnan asenteidenkin muuttumista. Iso keskustelu siitä, että oliko se sodan karnevalisointia. Itse oli sitä mieltä, että sota herättää ihmisissä tunteita. Ja se, että onko ihmisellä sitten niin kuin halua laittaa tykinammukseen tai kirjoittaa siihen jotain, niin ne tunteiden ilmaisu on ihan järkevää. Se kuuluu tähän kokonaisuuteen. Sota on melkoinen asia, kun se on noin lähellä. Ja en paheksunut Jussi Halla-ahon toimintaa tuossa suhteessa oikeastaan yhtään. Ihmettelin vaan sitä, että jotkut jaksoi olla sitä mieltä, että se oli jotenkin sopimatonta. No, sota itsessään on aika sopimaton. Harkimokin sanoi, että tämä on tyhjänpäiväistä kuulakeskustelua, niin mennään yksi kysymys eteenpäin. Nimittäin Halla-aholle tuli toinenkin kysymys, jonka on esittänyt Jouko Sallasta. Sallahan on Lapissa. Onko totta muutaman kerran julkisuudessa esitetty väittämä, että saitte 38 000 euroa rahaa Ukraina-Suomi-sanakirjan tekoon, jota ette tehdytkään, mutta rahat piditte? No tämä nyt on asia, jota on pyöritelty julkisuudessa. Ymmärrän, että se puhututtaa taas ihmisiä. Sain apurahaa sanakirjaprojektiin, joka valitettavasti jäi kesken elämän olosuhteiden vuoksi. Eipä siihen sen enempää kommentoitavaa. Sitten mennään eteenpäin. Mika Tampereelta Jutta Urpilaiselle. Kuinka paljon enemmän tienasit nykytyöstäsi, kun jätit julkisen presidenttikilpaan ilmoittautumisesi myöhäiseksi, ymmärtäessäsi erittäin huonot mahdollisuutesi tulla valituksi? No ensinnäkin, mullahan on ihan hyvät mahdollisuudet tulla valituksi, että kampanja aloitettiin 10 päivää sitten ja nyt jo noin 2000 ihmistä tavattu ja ympäri Suomea kovasti painettu vaalitilaisuuksissa. Että syy miksi lähdin kisaan näitä kollegoja myöhemmin on se, että Euroopan komissiossa on hyvin tiukat säännöt. Eli komissaari ei saa kampanjoida kansallisissa vaaleissa ja nyt olen palkattomalla vaalivapaalla ja kun Samoa-sopimus allekirjoitettiin Samoalla 15. marraskuuta, olin siinä EUn pääneuvottelija. Sopimus tehtiin 79 Afrikan, Karibian ja Tyynenmeren maan kanssa. Niin sen jälkeen, kun tuo sopimus oli allekirjoitettu, niin presidentin kanssa pystyimme myöskin löytämään ajankohdan, jolloin sitten ilmoita ehdokkuudesta, niin eli 19. marraskuuta 4 päivää myöhemmin. Ja innolla tässä vaalityötä tehdään. Alpo Helsingistä on lähestynyt meitä sellaiselta kysymykseltä, onko teillä, ja tämä on Pekka Haavistolle osoitettu kysymys, luurankoja kaapissa, mitä tulee idän suhteen? No tietääkseni ei ole luurankoja kaapissa, eli on... Ja tässä anteeksi lisää vielä unohdin lukea, ja joita voidaan käyttää teitä vastaan.
tietääkseni ei ole, eli olen tehnyt pitkään Venäjän ympäristöyhteistyötä oikeastaan sieltä 80-luvun lopusta, jolloin oli ensimmäiset vapaat ympäristöryhmät muodostu tuolla Pietarissa ja sitten pikkuhiljaa Venäjän hallinto, Pietarin paikallishallinto rupesi suunnittelemaan näitä jätevedenpuhdistuslaitoksia ja muuta. On silloin tehnyt yhteistyötä todella tiiviisti venäläisten kansalaisjärjestötoimijoiden kanssa. Ja nyt näitä kansalaisjärjestötoimijoita on itse asiassa maanpaossa tällä hetkellä, että on pitänyt yhteyksiä Kirgistaniin ja Kazakstaniin näiden toimijoiden osalta. Vuonna 1992 pidettiin suuri yhteinen ympäristömme kokous Pietarissa, jossa oli 600 sikäläistä aktiivia tullut eri puolilta Venäjää ja entistä Neuvostoliittoa. Ja se oli tietynlainen sysäys sille, että Venäjällä alkoi ympäristöliike ja tänä päivänä tietysti täytyy vaan toivoa, että se jonain päivänä pystyy palaamaan. Se oli ympäristöliike, joka halusi puhdistaa Itämeren, ympäristöliike, joka halusi nostaa haudatut ydinjätteet Novaja Zemljan ympäriltä ja muuta. Ja olen edelleen sitä mieltä, että Venäjällä on tätä kansalaisaktiivisuutta olemassa ja jonain päivänä se sieltä tulee uudestaan esiin. No palautan, kun herrat istuu siinä vierekkäin, Pekka Haavisto ja Jussi Halla-aho. Jussi Halla-aho oli Tampereella, jos hänet nimettiin puolueensa presidenttiehdokkaaksi, niin kävi näitä Venäjä-syntejä hiukan läpi ja on vaatanut niiden perkaamista. Ja useassakin haastattelussa hän on nimenomaan Pekka Haavistoa kohdistanut esimerkiksi viisumin politiikka syksyltä 19 teidän ulkoministeriaikana ja sitten Al-Hol, joka on tietenkin toinen asia. Mutta oletko Jussi Halla-aho saanut Pekka Haaviston idänsuhteista nyt tarpeellisen selvyyden? Ettei tarvitse tulla myöhemmin sanomaan, ettei kysy. Minua oikeastaan ihmetytti tässä alkuperäisessä puheenvuorossani se, että perussuomalaisten olemattomia Venäjä-kytköksiä on niin ahkerasti perattu ja kaivettu oikein lapion kanssa, mutta sitten näissä perinteisissä valtapuolueissa vaikuttaneet kaasuputkimiehet ja muut Venäjän asialla juosseet lobbarit ovat saaneet olla melko lailla rauhassa. Mennään itse asiassa seuraavaan, ei palata mihinkään. Mirjami Hollolasta Stubbille. Olen kuullut, että kiusasit koulussa. Onko tämä totta? Miksi? Olitko huomion kipeä? Oletko pyytänyt anteeksi? Mielestäni koulukiusaaminen on väärin. Jos joku on joskus tuntenut, että olonsa kiusatuksi siitä, että olen huonosti käyttäytynyt, niin silloin pyydän siitä vilpittömästi anteeksi. Jos sellaista käyttäytymistä on ollut koulun pihalla, niin voisin kuvitella, että se on tapahtunut silloin, kun siirryin suomenkielisestä koulusta ruotsinkieliseen kouluun 4. luokalla. Ja olin itse asiassa aika epävarma ja varmasti käytin sen tyyppistä kieltä, jota ei pidä käyttää. Eli kaikki koulukiusaaminen on väärin. Li Anderssonille tulee kysymys. Tämä kysymys kuuluu seuraavasti. Oletko kääntymässä oikealle, kun äänestit Naton puolesta persujen ja kokkeleiden mukain? Terveisin Hessu, 74 vuotta, Suomen elintarviketyöläisten liiton ammattiosaston jäsen, Helsinki, 10, näin. No, mun täytyy itse sanoa tälle vasemmistoliiton puheenjohtajana, joka minun mielestäni on moderni punavihreä puolue, että on myöskin erittäin tärkeää puolueille, että on mahdollista tehdä politiikkaa ajassa ja että on kykyä myöskin uudelleen arvioimaan kantoja silloin, kun tilanne ympärillä muuttuu. Ja vasemmistoliiton suhteen tehtiin sellainen linjaus, että jokainen kansanedustaja meidän eduskuntaryhmässä saa itse äänestää vapaasti sillä tavalla, kun itse näki parhaaksi omien mielipiteitensä pohjalta NATO-jäsenyydestä ja silloin enemmistö meidän eduskuntaryhmästä äänesti sen puolesta. Ja minulla ei ole mitään, minusta se ei osoita oikeistolaisuutta, vaan se osoittaa nimenomaan kykyä elää ajassa. Et ollut kokkeleiden juoksutettavissa. Eihän ne ollut meidänkään hallituksessa edes. No sitten Olli Nurmijärveltä haluaa esittää kysymyksen Pekka Haavistolle. Eduskunnan perustuslakivaliokunta linjasi aiemmin joulukuussa 2020, että Haavisto on toiminut hallintolain ja ulkoasianhallintolain vastaisesti Al-Holin pakolaislasten auttamista koskevassa jupakassa. Ja kysymys kuuluu, tuletko toimimaan lainmukaisesti presidenttinä ja miten kansa voi luottaa tähän erityisesti näin vaikeina aikoina? No, kysymys on todella suomalaisten lasten kotiin tuomisesta Al-Holin pakolaisleiriltä Syyriasta ja vaihtoehdothan oli ne, että jätetään 26 lasta sinne terroristisiin olosuhteisiin kasvamaan aikuisiksi Suomen passin omaavia lapsia tai tehdään heille etäkoulu, kuten teimme, ja sitten perhe kerrallaan hoidettiin heidät sieltä Suomeen, he pääsivät tänne kouluun, normaalielämään.
Pidän sitä vaihtoehtoa, että lapset olisi jätetty tämmöiselle terroristiselle henkiselle leirille pidemmäksi aikaa erittäin vaarallisena Suomen turvallisuuden kannalta. Tässä jupakassa ja näissä hallintotoimissa varmaan tein virheen, josta perustuslakivaliokunta huomautti minua ja olen pyytänyt sitä virhettä anteeksi, mutta lapset on saatu kotiin ja ovat turvallisesti Suomessa. Eli Olli voi luottaa sinuun. Kyllä. Sen verran tarkentava haavistus, kun jos presidentinvaaleja käydään, niin onko oikeudenmukaista, että ministerillä on muita kansalaisia korkeampi syytesuoja? Tämähän pelasti tämän tilanteen. No, sitä on vaikea sanoa, miten lakia on alun perin kirjoitettu. Ilmeisesti on kirjoitettu niin, että ministereitä vastaan ei tehtäisi mitään poliittisia ajojahteja lain varjolla. Siihen kai tämä syytesuojan korkeus perustuu. Lainsäätäjä ja eduskunta sitten päättää, millaisen lainsäädännön Suomessa toimitaan. Olli Rehn. Se odotellekin jo. Joo, kyllä. Pienet synnit, anna tulla. Komissaarina ollessa kannatitte Turkin EU-jäsenyyttä. Vieläkö olette sitä mieltä, että Turkki sopii EU, vaikka se on tällä hetkellä hyvin kaukana EU-kriteereistä? Ja tämäkin tuli, Kalsarainen, oliko tämä Sipoosta muistaakseni? Silloin kun toimin EUn laajentumiskomissaarina, me käynnistimme jäsenyysneuvottelut Turkin kanssa, jossa Suomen tasavalta muuten oli hyvin aktiivinen Martti Ahtisaaren aikana. Ja noin neuvottelujen tavoitteena oli se, että turkkilaista yhteiskuntaa kyettäisiin uudistamaan demokratian ja oikeusvaltion, naisten oikeuksien ja vähemmistöoikeuksien periaatteiden mukaiseksi ja sillä tavalla tuomaan lähemmäksi Eurooppaa. Eli neuvottelujen tarkoitus oli se, että uudistetaan yhteiskuntaa ja sillä tavalla pidetään Turkki arvopohjaltaan eurooppalaisella raiteella, eikä niin, että se irtautuu Euroopasta ja muuttuu aasialaisemmaksi ja islamilaisemmaksi maaksi. Pitkään tämä onnistui, mutta valitettavasti viimeisen 10 vuoden aikana Turkin kehitys on mennyt huonompaan suuntaan. Se, että onko Eurooppa siitä hyötynyt, en usko. Eli jos mietitään vaikka pakolaiskriisiä vuosina 2015-2016, niin olisi ollut paljon parempi, että Turkki on meidän kumppani eikä toimi meitä vastaan. Ja sama koskee myöskin Lähi-idän kriisiä tällä hetkellä. Eli menetetty mahdollisuus tässä mielessä tämä Euroopan unionin ja Turkin välinen lähentyminen. Palautettakoon mieleen, että laajentumiskomissaari Olli Rehn sai lisänimen Mustafa Olli tolloin. Kyllä, kävin tiukkoja neuvotteluja Turkissa, puolustin muun muassa Nobel-kirjailija Orhan Pamukin sananvapautta ja oikeuksia, puolustin naisten oikeuksia, kurdiväestön oikeuksia ja muutoinkin pyrin tukemaan sitä, että turkkilainen yhteiskunta uudistuu ja tosiaan tulee lähemmäksi Eurooppaa. En pane pahakseni tuota nimeä, jos se tulee siitä, että olin tiukka, mutta reilu neuvottelija. Sitten Marjatta Lohjalta Mika Aaltolalle. Hän haluaa tietää, että onko ulkopoliittisen instituutin johtajan tehtävä merkittävin johtajatehtävä, joka teillä on koskaan ollut? Lyhyesti vastaus. No kyllä se varmaan tähän on tuonut ne kokemukset ulkopoliittisen instituutin johtajuudesta. Se on tuonut myös läsnä olevaksi kansan edessä, kun sota alkoi ja moni muistaa minut niistä sanotuksista ja siitä analyysistä, minkä pystyy ihmiselle tarjoamaan ja strategisen päättäväisyyden ja myös tänään. Hyvä. Ja vielä jatkokysymys. Aiotko hakea jatkoa UPin johtajana, jos et tule valituksi presidentiksi? No, aika näyttää. Tässä laitetaan kaikki paukut Suomen ristiin rastiin kulkemiseksi, että 70 paikkakuntaa, tuhansia urteisia ja pehmeitä käsiä puristelleena, niin aika näyttää, että mitä sitten niin kuin seuraavaksi, mutta eikös tuo presidenttiys nyt tässä ole se Presidenttinä asia? sanoit, että kallistut jommalle kummalle kannalle, niin kallistuuko nyt jommalle kummalle kannalle? Anteeksi, mitä? Presidentiksi hakiessasi silloin, kun tätä päätöstä pohdit, niin olit aina kallistumassa vähän jompaa kumpaan suuntaan, niin kumpaan kallistut nyt? Kumpaan kallistun nyt? Pysyn tässä päätöksessäni, missä nyt reitillä olen, eli ei tässä nyt mietitä sitten, mitä seuraavaksi. Sen tiedän, että Suomen Pankin johtajaksi ehkä ei ole tarvetta hakea. Mennään tuonne toiseen laitaan. Tämä on vähän kaksoiskysymys, mutta aloitetaan Li Anderssonista.
Mariana Kotkasta kysymys Li Anderssonille. Nyt selvä vastaus, hän aloittaa ensinnäkin pontevaksi. Tuomitsetteko te ja Vasemmistoliitto Palestiina mielenosoituksissa Suomessa todistettavasti esiintyneen antisemitismin, kyllä vai ei? Jos mielenosoituksissa esiintyy antisemitismiä, niin totta kai me tuomitsemme sen, koska me tuomitsemme antisemitismin, piste. Mä en kuitenkaan itse halua, että annetaan kuvaa siitä, että mielenosoitukset itsessään olisivat antisemitismiä tai se, että on erittäin iso joukko ihmisiä Suomessa, jotka vaativat välitöntä tulitaukoa Gazaan. Se ei ole antisemitismiä. Palestiinalaisten puolella oleminen ei ole antisemitismiä. Mutta jos on vaadittu esimerkiksi esitetty iskulauseita, joilla on mustamaalattu juutalaisia tai jollain tavalla niin kuin paneteltu juutalaisia näissä, niin totta kai minä sellaisen puheen tuomitsen. Selvä. Näitä kysymyksiä tästä teemasta tuli paljonkin ja niin kuin arvata saattaa, niin seuraa tulee Sari Essayahille. Kansalainen Keravalta kysyy, oletko Israelin sotatoimien kannalla? Äänestäisin mielelläni sinua, mutta en pysty äänestämään ihmistä, joka Israelin tekemää kansanmurhaa puolustaa. Eli onko suhtautumisesi Israeliin muuttunut, kysyy hän. Niin, nyt on ehkä hyvä muistaa, mistä tämä kaikki on lähtenyt liikkeelle. Eli terroristijärjestö Hamas hyökkäsi Israelin, otti yli 200 siviiliä panttivangiksi, joista suurin osa on tälläkin hetkellä edelleen panttivankina. Ja siinä mielessä ymmärrän nämä Israelin vastatoimet kyllä, koska heillä on täysi oikeus puolustaa omia rajojaan, omia kansalaisiaan ja yrittää saada myöskin kansalaiset takaisin ja tuhottua tämän terroristijärjestön. Emme me varmaan Lontoon tai Espanjassa tapahtuneiden terrori-iskujen jälkeen menisi sanomaan, että ei terrorismia pidä tuomita tai ei terroristeja pidä ottaa kiinni. Täällä nyt tulee niin monta kättä, että mitä Jutta sanoo sieltä tähän? Samaa mieltä, että ehdottomasti Hamasin terrori-isku täytyy tuomita ja Israelilla on oikeus puolustaa itseään. Mutta samaan aikaan on hyvä muistaa, että sodallakin on säännöt. Eli myöskin Israelin pitää kunnioittaa kansainvälistä oikeutta ja humanitaarista lakia. Ja nyt tässä valitettavasti on käynyt niin, että sodan välineeksi on otettu ruoka, on otettu vesi, on otettu sähkö ja se on johtanut myöskin Gazassa täysin katastrofaaliseen humanitaariseen tilanteeseen ja tästä kannan huolta ja tässä yhdyn kyllä YK:n pääsihteeri Guterreksen toivomukseen humanitaarisesta tulitauosta ja mielestäni Suomen pitää myöskin tätä vaatia. Mitä sanoo Li? Joo, yhdyn tähän Jutan näkemykseen siitä, että siis me tarvitaan pysyvä tulitauko Gazaan johtuen siitä, että tämä alue on tällä hetkellä humanitaarisen romahduksen partaalla. Yli 85% väestöstä on joutunut jättämään omia kotejaan. Siellä on pula ruuasta, pula vedestä. Ja ihan niin kuin tässä todettiin, niin kyllä Israelinkin pitää noudattaa KV-oikeuden pelisääntöjä omissa toimissaan. Ja nyt ollaan jo sellaisessa pisteessä, että siellä hyvin laajamittaisesti siviiliväestö kärsii. Ja toivon, että tänä iltana, kun YK:n yleiskokouksessa äänestetään uudestaan päätöslauselmasta, jossa vaaditaan tulitaukoa, että Suomi tällä kertaa äänestäisi tämän päätöslauselman puolesta. Jussilta sieltä vielä napakka kommentti tähän. Sen jälkeen, kun Israel vetäytyi Gazan kaistaleelta vuonna 2005, Hamas on koko tämän ajan pommittanut raketeillaan Israelin eteläosia. Hamasin infrastruktuuri, raketit, aseet on tietoisesti piilotettu siviiliasutuksen sekaan ja he käyttävät hyväkseen sairaaloita, jolloin he tavallaan itse tekevät omasta väestöstään kilven. Israelin tietysti pitää noudattaa sodankäynnin sääntöjä niin kuin minkä tahansa maan, mutta en ole lainkaan vakuuttunut siitä, että Hamas pyrkisi mitenkään minimoimaan siviiliuhrien määrää, koska se käyttää myös näitä siviiliuhreja omassa propagandassaan. Tiedän, että teillä kaikilla olisi vielä sanottavaa, mutta nyt mennään eteenpäin, koska Seija Vihdistä haluaa kysyä Harkimolta. Miten tapasitte naisystäväsi kanssa ja onko tässä vuosisadan rakkaustarina? No, en mä kommentoi. Mitä? En kommentoi. Etkö edes sitä rakkaustarinaa? En mä nyt kommentoi sitä. Milloin on sen aika?
No, kyllä mä sitten kerron, mutta nythän tässä pitäisi politiikkaa puhua ja sä alat puhua rakkaudesta. Se on mun arvo, se on Meillä mun on paras arvo tämä rakkaus. Siitä mä tykkään siitä puhua. Se on mun, aina kun kysytään, että mikä on sun arvo, niin se on rakkaus ja siitä mä haluan puhua. Ja se on tärkeä arvo, mutta tämä keskustelu nyt tässä nyt yritetään vähän... Ne joutavan päivässä niin vähän niin kuin tykin kuulat, eikö niin? Joo. Okei, asia selvä. Mutta meilläpä onkin toinen Seija. Ja hän on sitten Uusikaupunki, joka on myös kiinnittänyt herra Harkimoon huomionsa ja kysyy seuraavaa. Miten mielestäsi ikä vaikuttaa presidentin tehtävästä selviämiseen? Entä luonteenpiirteistä kärsimättömyys ja halu ottaa suuria riskejä? Ja mainittakoon, Harkimo on tästä joukosta iäkkäin nuori mies, täytti 70 juuri äsken. Nyt mä en sitä kysymystä. Niin, että miten ikä vaikuttaa presidentin tehtävistä? No, Sauli Niinistö on, kuinka vanha se on oikeasti? Hän ei ole ehdolla. Ei, mutta se on presidentti. On, mutta hän ei ole vaikuttanut sen tehtäviin? Eli se ei vaikuta. Okei. Ja mikä se toinen kysymys oli? Luonteenpiirteistä kärsimättömyys ja halu ottaa suuria riskejä, niin vaikuttaa presidentin tehtäviin. En mä koskaan ottanut riskejä. Okay. Ei minkäänlaisia. Yksin purjehduskin ei sikemmäkään mitään riskiä ole. No, ja jatketaan vielä tässä. Otetaan tämmöinen niin kuin yleinen keskusteluaihe. Se vähän meni tässä tietenkin äskenkin, mutta Anniina Tampereelta kysyy, pääseekö mielestäsi maahanmuuttajat tällä hetkellä Suomessa liian helpolla ja miten muuttaisi tilanteen esimerkiksi tuet, työllistäminen, sopeuttaminen? Ja tässä tietenkin heitetään tämä kysymys vaikka Jutta Urpilaiselle, koska tässä ei ollut kohdennettua, ja muistutan, että Sauli Niinistö, tämä Harkimo mainitseva yhä virassa oleva presidentti, sanoi, että meillä on pikkusen löysää politiikkaa tässä. Pääsevätkö turvapaikanhakijat ja maahanmuuttajat liian helpolla Suomessa? En voisi näin sanoa. Että meillä on hyvin eri syistä maahanmuuttaneita ihmisiä. Meillä on ihmisiä, jotka on tullut tänne rakkauden perässä. Meillä on maahanmuuttajia, jotka on tullut tänne tekemään töitä, ja me varmasti toivomme lisääkin työperäistä maahanmuuttoa. Ainakin se on itselleni tuolla maakunnissa ollut ehkä yksi semmoinen pääviesti, että monessa yrityksessä on pula osaavasta työvoimasta. Ja sitten meillä on ihmisiä, jotka on tullut tänne turvapaikan perässä. Ja itse ajattelen niin, että tärkeintä on se, että ne henkilöt, jotka ovat oikeutettuja jäämään tänne, eli saaneet turvapaikan, niin he jäävät tänne ja integroituvat mahdollisimman nopeasti meidän yhteiskuntaan. Pääsevät suomen kielen koulutukseen, sitä kautta sitten myöskin toivottavasti työllistyvät nopeasti. Ja ne ihmiset, jotka eivät ole saaneet turvapaikkaa, heidät voidaan palauttaa täältä mahdollisimman nopeasti. Ja tästä syystä, jos saan sanoa, on tärkeää, että Suomi myöskin tukee EU:n maahanmuuttopaketin hyväksymistä vielä seuraavien kuukausien aikana, koska EU:ssa on nyt esitys siitä, miten EU:n turvapaikkapolitiikka ja ylipäänsä maahanmuuttopolitiikka, kaikki ne eri näkökulmineen uudistetaan. Ja se on ihan loppusuoralla, ja ainakin itse toivoisin, että Suomi voisi olla edesauttamassa tuon uudistuksen läpivientiä vielä ennen ensi kesän vaaleja. Mutta Jutta Urpilainen palaa vielä tuohon Sauli Niinistöön. Hän on useampaankin kortaan sanonut, että tässä on löysää ja Suomi on houkutteleva verrattuna esimerkiksi niihin muutoksiin laissa, mitä muut Pohjoismaat ovat tehneet. Mutta sä et pidä Suomea tässä suhteessa liian houkuttelevana maan. No, jos katson niitä määriä, mitä Suomeen turvapaikanhakijoita tulee, niin en voi sanoa, että Suomi olisi nyt erityisen houkutteleva turvapaikanhakijamaa. Että varmaan aina on hyvä tehdä justeerausta, mutta kyllähän ne suuntaa suurimmaksi osaksi tällä hetkellä turvapaikanhakijat esimerkiksi Saksaan, jossa aidosti ollaan isoissa ongelmissa ja myöskin turvapaikkapolitiikkaa ja maahanmuuttopolitiikkaa kiristämässä. Automaattinen vastaus tietenkin tässä tilanteessa ennakko-odotusten mukaan menee ja Halla-aholle. Löysää, houkuttelevaa vai ei? No, jos käytetään jotain mielekkäitä kotoutumisen mittareita, kuten työllistymistä, sosiaaliturvariippuvuutta, koulupudokkuutta, niin Suomi on yksi OECD-maiden suurimmista epäonnistuista maahanmuuttajien kotouttamisessa. Ja kyllä tähän varmaan vaikuttaa se, että Suomi ei korkeilla veroillaan ja kansainvälisesti vertautuna aika heikolla palkkatasollaan pysty kilpailemaan niistä maahanmuuttajista, joita me varmaan haluaisimme. Sen sijaan meillä on sosiaaliturvajärjestelmä, joka mahdollistaa, että kuka tahansa voi tulla tänne ja elää koko elämänsä tukien varassa. Ja se houkuttelee sitten taas toisenlaisia maahanmuuttajia. Okei, tämä keskustelu suljetaan tähän, koska oikeastaan ne tuli stereotyyppisesti näkemykset jo esille tässä. Ei avata tätä keskustelua enempää, mutta mennään presidentin rooliin. Heitän pari kysymystä ennen kuin Iida heittää sitten jälleen todella mielenkiintoisen täkyn teille. Mutta Heikki Nivalasta kysyy seuraavaa. Niinistö lasti palkkiotaan
presidentin palkkiota heti. Aiotko tehdä saman tai jopa vaatia palkankorotusta, jos sinut valitaan? Ja taustaksi katsojille tiedoksi, että nyt Niinistön aikana palkkio on 126 000 euroa vuodessa ja se piti nostaa jo 160 000. Ja se on tietenkin veroton, mutta otetaan nyt näin päin, että kuka on sitä mieltä, että tässä on vielä enemmän liksaa. Käsi ylös. No, kuka haluaa sen 160 000? Okei. Minä luettelen vaan nimet. Harkimo haluaa, Halla-aho haluaa, Li Andersson haluaa, Stubb haluaa, koska ei ole aikaa, meillä loppuu aika kesken. Ei, jos tämä on hyvä huomautus, mutta kyllä Niinistökin kieltäytyi siitä ja sillä oli vaikutus, koska se esitys tehtiin. Hän tiputti oman palkkansa. No, tämä tuli selväksi. Ja sitten Merja Tampereelta kysyy tietenkin, tämä on akuutti kysymys, viime viikon kysymys. Voitteko perua linnan juhlat, kun budjetti on tiukka? Uusi presidentti voisi luopua tällaista perinteestä. Ei ole oikein, että köyhiä kyykytetään ja rikkaat juhlii. Sievoinen säästö veronmaksajien rahoihin. Kuka lakkauttaisi linnan juhlat? Arvasinkin, ei kukaan. Turhaa jatkaa keskustelua. Eikö kukaan? Lupaamme 2 minuutin puheenvuoron keskeyttämättä sille, joka lupaa lakkauttaa linnan juhlat. Pystyyn nousten. Joo, ei näy käsiä. Mennään eteenpäin ja nyt mennään tuohon Iidan lopputäkyyn. Lopputäky on sellainen, että keskustelu jatkuu, kansalaiset on kysyneet ja mekin olemme teiltä kysyneet. Nyt saatte kysyä yhdeltä ehdokkaalta kysymyksen, mikä on jäänyt teidän mieltänne vaivaamaan. Aloitetaan. Sarista saat kysyä yhdeltä ehdokkaalta tästä kysymyksen ja lyhyet vastaukset. Lyhyet vastaukset ja vain yhdeltä. Ja vain yksi vastaa. No, Li Anderssonin kysymys, joka osoitettiin DCA-sopimuksesta, mulle jäi vähän epävarma kuva, eli mitä aiot äänestää? Tai minkä kannan otat siihen asiaan? Vastaanko heti? Et äänestä, mutta minkä kannan otat asiaan? Vastaa vaan heti. No, meillä on vielä kannanmuodostus auki meidän eduskuntaryhmässä, koska me halutaan, että me saadaan se sopimus, jotta me voidaan perehtyä siihen. Että tähän astihan nämä neuvottelut on ollut salaisia ja nekin edustajat, jotka istuvat näissä valiokunnissa, niin ei ole saanut jakaa tätä tietoa. Uskon itse, että se asia, mihin me eniten tullaan käyttämään aikaa, liittyy tähän oikeudenkäyttöön. Eli voiko teoriassa olla niin, että Suomen maaperällä tapahtuneesta rikoksesta ihminen voi saada kuolemanrangaistuksen, tai jos tapahtuu jotain täällä, kun on ihmisistä kyse, joku seksuaalirikos tai baaritappelu tai jotain muuta, että pitää olla varmuus siitä, miten niissä tilanteissa toimitaan, jotta oikeus toteutuu. Ja uskon, että tämä tulee ainakin meidän ryhmässä olemaan se pääasia, mitä siinä huomioidaan. Olettaen, että tässä sopimuksessa on lähdetty siitä, että Suomen nykyinen lainsäädäntö suhteessa ydinaseisiin ja muuta niin on voimassa, joka on myöskin meille tärkeä kiitos asia. vaan, kysymys oli huomattavasti lyhyempi kuin vastaus, Niin. ja vastausta tuskin saatiinkaan, mutta Li Anderssonin voidaan esittää kysymys. No, mä voisin kysyä Stubbilta, että mitä mieltä sä oot tästä meidän voimassa olevasta ydinenergialainsäädännöstä, joka siis kieltää ydinaseiden maahantuonnin, varastoinnin Suomen maaperällä. Olisitko presidenttinä sitä mieltä, että se pitää säilyttää nykyisessä muodossaan vai olisitko sitä mieltä, että sitä pitää muuttaa? Se lainsäädäntömuutokset tapahtuu varmasti eduskunnan kautta, eli tasavallan presidentti ei sitä tee. Mutta jos kysymys on se, että pitääkö meidän estää ydinaseiden läpikulku Suomen maan kautta, niin vastaus on, että ei. Ja tämä johtuu siitä, että meillä on nyt ydinasepelote, joka lisää meidän turvallisuutta, ja se ydinasepelote tulee Yhdysvaltain, Britannian ja Ranskan kautta. Pitääkö tänne tuoda pysyvästi ydinaseita? Vastaus on, että ei. Selvä, ja Pekka saa esittää seuraavan kysymyksen jollekin ehdokkaalle. Joo, ehkä tälle vierustoveri Jussille tulee kysymys. Pidit erinomaisen puheen Kiovassa ja ajattelit, että kaikki suomalaiset oli kovin ylpeitä. Puhuit ukrainan kielellä sen ja mulla on, kun mä oon seurannut sun Ukraina kannanottojas, niin olen ajatellut, että onko sun EU-suhde muuttunut tässä matkan varrella, kun Euroopan unioni on se, joka on kaikkein aktiivisemmin tukenut Ukrainaa ja Euroopan rauhanrahaston kautta on pystytty kanavoimaan tämä suuri aseellinen apu Ukrainalle. EU on itse asiassa tehnyt enemmän kuin NATO Ukrainan eteen. Onko tämä vaikuttanut sun EU-mielipiteisiin? No on se varmaan sillä tavoin vaikuttanut, että tällä hetkellä tässä maailmassa on asioita, jotka on pakko saada tehdyksi ja niitä on varmaan helpompi tehdä EUn puitteissa.
liittyen esimerkiksi kysymyksiin Ukrainalle annettavasta avusta ja tuotantokapasiteetin kasvattamisesta. Mutta toisaalta Iso-Britannia, joka muutama vuosi sitten poistui Euroopan unionista, on auttanut Ukrainaa enemmän kuin yksikään EU-maa. Mä en nyt ehkä EUlle kuitenkaan antaisi ansaitsematonta krediittiä siitä, että se on aivan erinomaisesti pystynyt asiansa hoitamaan. Selvä. Tästä varmaan saataisiin paljon pidempi keskustelu Pekan kanssa aikaiseksi. Mutta hienosti lyhyt vastaus ja saat jatkaa seuraavalla kysymyksellä. Joo, no jos mä kysyn Jutalta tai kollega Anderssonilta. Urpilaiselta. Se oli tuo punainen takki, joka hän... Nyt kun on yli 10 vuoden perspektiivi, niin olivatko nämä Kreikka-vakuudet Suomen kannalta hyvä diili vai eivät? Kyllä se oli hyvä diili. Ja se oli sen ajan tuote. Se oli semmoinen niin kuin palovakuutus, joka otettiin tulipalon varalle. Ja onneksi toistaiseksi Kreikka ei ole syttynyt palamaan, eli tulipalo ei ole käynnistynyt, mutta sopimus neuvoteltiin ja kyllä sen sopimuksen takana voi edelleen seistä. Olemmeko me edelleen tavallaan paremmassa tilanteessa kuin ne Kreikkaa tukeneet maat, joilla ei ollut tätä vastaavaa palovakuutusta? Kyllä, eli jos Kreikka ei pysty maksamaan lainojaan takaisin, niin silloin meillä on olemassa myöskin vakuus noin 900 miljoonaa euroa tilillä, joka sitten tulee meidän hyväksemme. No Jutta, mitäpäs haluat kysyä? No mä ottaisin ehkä tämän nyt enemmän tälleen pilkesilmäkulmassa ja mä ajattelin, että toi Alex on Gallup-johtaja, niin mikä sun salaisuus, Alex, on? Mitä vinkkejä sä voisit antaa tälle juuri kampanjan käynnistäneelle ehdokkaalle? Mä lähtisin ehkä kaikessa kampanjoinnissa, tämä taitaa olla mun 8. kampanja, niin lähtökohta on se, että ole oma itsesi. Tee se oma juttus, älä vilkuille sivuille ja muista kova työ, nöyryys ja positiivisuus, niin niillä pääsee aika pitkälti ja Gallupilla on merkitystä vain silloin äänestyspäivänä. Näillä sä pärjäät. No niin, kiitos hyvistä vinkkeistä. No niin, ja Alex jatkaa, ole hyvä. Joo, nyt kun päästiin positiivisten kysymysten ääreen, niin totta kaihan mä kysyn Jutalta. Mun on tekisi mieli kysyä, koska me ollaan nähty vähän aikaa, että Jutta, miten sun menee? Mutta mä sanoisin näin, että mehän ollaan vähän jollain tavalla kohtalon sisaruksia tai miksi niitä voi kutsua kansallisessa politiikassa ja varmaan kummallakaan ei ollut tarkoituksena tehdä paluuta. Mä oon äärettömän iloinen siitä, että sä tulit mukaan pressanvaaleihin, mutta mä halusin kysyä sulta, että miltä nyt tuntuu? No siis ihan mielettömän hienoa. Et mä jotenkin ajattelen, että presidentinvaaliehdokkuus on semmoinen itse asiassa aika suuri etuoikeus. Että tässä saa semmoisen syvä luotauksen Suomen kansaa, että pääsee tapaamaan ihmisiä eri puolilla Suomea ja pääsee ihmisten pulssille ja kuulee, mitä ihmiset ajattelee ja pääsee puhumaan niistä asioista, jotka itselle on tärkeitä. Ja mä oon tosi innostunut, sä varmaan huomaat sen myöskin musta. Kyllä. No niin, ettei tästä tule ihan teidän keskustelutilaisuutenne, niin mennään sitten Olliin. Saat kysyä seuraavan. Kiitos. Jutta on kovin suosittu tänä iltana. Mä passaan ja mä siirryn Pekkaan ja kysyn Pekalta, että kun miettii Suomen energiataloutta viime talvena ja selvittiin aika hyvin kuitenkin tuosta Venäjän fossiilienergiasta irtautumisesta, maakaasusta ja öljystäkin pääosin irtautumisesta ja se on perustunut energiapolitiikan pitkään linjaan, jossa on päästötön ydinvoima ja vahva panostus kotimaiseen uusiutuvaan energiaan. Vihreä puolue ei muistaakseni koskaan ole kannattanut mitään ydinvoimaratkaisua. Mikä sun kanta nykyisin on ydinvoimaan ja tähän meidän energiapolitiikan pitkään linjaan? Muistan aikanaan, kun taisi olla Jori C. Ehrnrooth, jonka kanssa oltiin vaalipaneelissa vuosia sitten, ja hänellä oli tämmöinen viisaus, että hän sanoi, että hän kannattaa joka toista ydinvoimalaa. Ja mä kysyin, että mihin tämä perustui, niin silloin tuli joka toinen Neuvostoliitosta tai Venäjältä, joka toinen lännestä, ja hän kannatti niitä länsivoimaloita, ja mä en tiedä mikä sun kantas oli Rosatomin hankkeeseen, mutta sehän meni vähän pipariksi kokonaisuutena. Mä olen siirtynyt vihreissä siihen leiriin, joka hyväksyy ydinvoiman käytön ja myöskin on valmis
kehittämään ehkä näitä pienydinvoimaloita, mutta on ajatellut niin, että se ydinvoiman vastainen liike ja se liike, joka vaati muun muassa meidän jätteiden viennin pysäyttämistä Tseljabinskiin Venäjälle, se oli oikein, että me ei kohdeltu holtittomasti meidän ydinjätteitä, vaan tehtiin sitten onkalo, jonka puolesta on äänestänyt aikanaan ministerinä ja näin poispäin, että se on vastuullista se ydinvoiman käyttö. Silloin kun Tšernobylin Lyhyempi vastaus. Ihan vielä lyhyesti. Silloin kun oli Tšernobylin onnettomuus, silloin ajateltiin, että tätä tulee tapahtumaan 5 tai 10 vuoden välein, että ydinvoimalat paukahtaa, mutta onneksi se, varmaan nämä onnettomuudet vaikutti siihen, että ydinturvallisuus maailmassa alkoi parantua. Ja Mika Aaltolan vuoro kysyä. Itse asiassa Jussilta voisin kysyä. Tiedän, että puolueesi vastusti aikoinaan Euroopan unionin yhteistä velanottoa. Ja olin aika lailla samaa mieltä siitä, että se kannattaa tehdä äärimmäisen kriittisissä tilanteissa ainoastaan silloin. Nyt meillä on aika tämmöinen olemuksellinen tilanne edessä tuon Ukrainan suhteen. Jos nytten tulisi tilanne, jossa esimerkiksi Euroopan asetuotantoa käynnistettäisiin yhteisillä varoilla ja osaksi velaksi, niin olisitko taipuvainen ymmärtämään tämän toisin? No, minun näkemykseni on se, että julkisen vallan, puhuttiin sitten valtiosta tai jostain laajemmasta yhteenliittymästä, ensisijainen tehtävä on puolustaa kansalaistensa hyvinvointia ja turvallisuutta. Se on prioriteetti, jonka edessä moni muu asia väistyy. Venäjän voitto tässä sodassa tekisi maailmasta ja Euroopasta paljon vaarallisemman meille itsellemme, ja sen takia meidän täytyy tehdä kaikki tehtävissämme oleva sen estämiseksi. Sen sijaan suhtaudumme kyllä edelleen hyvin kriittisesti siihen, että suomalainen veronmaksaja joutuu vastuulliseksi etelä-eurooppalaisten ottamista veloista. Ja Harri Harkimo, viimeinen kysymys. Joo, mulla tekisi mieli kysyä Aleksista koulukiusaamisesta, kun mä en hyväksy sitä, mutta mä kysyn Sarilta semmoisen asian, että miten on mahdollista, että olympiakomitea on voinut päättää, että venäläiset urheilijat saa urheilla seuraavassa Pariisin olympialaisissa, ja sitten ohitatte vaan sen sillä, että sanotte, joo, kun skandinaavialaiset ei hyväksynyt tätä asiaa, mutta se meni vähän läpi. Kävelittekö te ulos? Sanotteko te, että boikotoitte tätä, jos se päätös tulee, vai miten se on mahdollista, että se meni läpi? Joo, tämä asia päätettiin siis kansainvälisen olympiakomitean hallituksessa, ja Suomesta sieltä istuu yksi henkilö, Emma Terho, joka on siis tämän olympiakomitean urheilijakomission puheenjohtaja. Ja me niin sanotut rivijäsenet, niin me emme tästä asiasta päässeet päättämään. Ja oli tiedossa, että olympiakomitean sisällä on erilaisia näkemyksiä tästä asiasta. Ja todellakin niin kuin kansalliset olympiakomiteat, muun muassa Suomen ja Pohjoismaiden ja Baltian olympiakomiteat ovat olleet hyvin tiukasti tässä linjassa, että ei ole venäläisillä ja valkovenäläisillä tuloa sinne Pariisin olympialaisiin. Itsekin olen ollut sitä samaa mieltä, mutta tämä on valitettavasti kanta, joka tällä hetkellä jää vähemmistöön. Ja mitä kauemmaksi mennään Euroopasta, niin sitä vähemmän on ymmärrystä tälle kannalle. Ja itse asiassa monet eurooppalaiset olympiakomiteat, muun muassa Saksa olympiakomitea, joka tukee Saksan sodassa Ukrainaa vahvasti, niin oli sitä mieltä, että kyllä näillä tietyillä ehdoilla nämä venäläiset ja valkovenäläiset urheilijat tulee päästä Pariisin kisoihin. Ja esimerkiksi USA:n olympiakomitea oli jopa hyvin aloitteellinen tässä. Ja tietysti tässä täytyy nyt kuitenkin miettiä sitä, että onneksi siellä on ne kansainväliset lajiliitot, joista esimerkiksi Yleisurheiluliitto on tehnyt ryhdikkään päätöksen, ei hyväksy näitä urheilijoita. Ja sitten toisaalta nämä ehdot on sellaiset, että Venäjällä näyttää olevan aika suurta haluttomuutta myöskin lähettää omia urheilijoita näillä ehdoilla, jolloin he ovat myöskin lähteneet kehittelemään tällaisia omia kilpailevia kisoja ensi kesälle. Eli siinä mielessä voi sanoa, että tilanne on tämä, mikä on tällä hetkellä noin 4600 kisoihin jo karsiutuneesta urheilijasta. Siellä on 9 venäläistä tai valkovenäläistä mukana. No niin, kiitos Sari. Nyt ollaan 5 minuuttia yliajalla, mutta kaikki on ollut sen arvosta. Ja nyt tulee vihoviimeinen loppukysymys.
Se on taatusti viimeinen. Ja tämä on jollekin teistä once in the lifetime kysymys, nopein kerkeä. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Nimittäin Ilmari Helsingistä ei kysy, vaan pyytää. Maailmassa tapahtuu paljon ankeita asioita. Voisitteko piristää tunnelmaa kertomalla jonkin vitsin? Kuka vastaa? Jutta Urpilainen. Mä en yleensä kerro vitsejä, mä oon aika huono siinä, mutta tulipa mieleen nyt tämmöinen, että missä vaiheessa itsenäisyyspäivää presidentti tuntee itsensä väsyneeksi? Heti kättelyssä. Kiitoksia Jutta Urpilainen. Kiitoksia hyvät ehdoksaat, 9 kappaletta. Vaalit on 28.1. Silloin on ensimmäinen kierros. Sinne asti te kaikki olette mukana. Sen jälkeen 2 jatkaa. Mutta joka tapauksessa tästä mainiosta joukosta joku on maaliskuun alusta alkaen Suomen tasavallan presidentti. Kiitoksia ehdokkaat, kiitoksia tämä Sanomatorin yleisö. Kiitoksia kollega Iidalle ja kiitoksia kaikille katsojille ja näin poispäin.